Aika valoisa on menossa. Joo. No niin. Anita Haapasalo, moi. Jaakko, Juhani, moro. Moro. Veijo Essonen, valoisa. Iltaa, iltaa. Joo. Kiitettä Siko 66. Pasi Hirvaso ja Siko 66. Nämä on kyllä nämä alun... Hyviä nämä alun valoisot. Joo. Nyt oli niin kova valoisa alku, että mennäs... Meinas pää haljeta ja silmät revetä, mutta saatte se sen tahitte. No, nyt se alkaa taas. Ei äidittää mikä. Joo. No, empuske, moi. Voiko katkarapuja syödä vai onko liian saastuneita? Ja nämä katkaravu on semmoisi pintavesien siivilöitä. Mikko Suomi, yökyöppelin lähetys. No on se sitäkin hiukan. Onpa globaali kommunismi todella. Just. Siko 66. Onhan ei kukaan saa epidemiaa. Kunhan ei kukaan saa epidemiaa. Mulla on aika lähellä. Mulla on aika lähellä. Mikko Suomi, varo nyt Arto, ei tuu epileptistä kohtasta. Jaamukko, Supo tarjoaa! Huomaakka nyt, että tämä valos on tarjosi Supo. TV on palkkaama Supo. Mä selitän kohta tarkemmin. Supolaiset voi saadakin. Joo, niin voikin. Tapsa 66. Iltaa kaikille. Hyvää joulua. No nyt se alkoi taas. Joo.
Heini Lundström, iltaa, mitä valolle tapahtuu? Supo tarjoaa valot nyt. Supo tarjoaa valot. Tämä on sitä ydinvoiman sattumasähköä, kun tulee täältä nyt. Nyt menee hyvin, nyt menee hyvin, nyt menee hyvin. Mitä tapahtuu? Oletko sä syönyt käynyt vanhoja? Ei, eikö supo tarjoaa tämän teille? Ottakaa vasta, supo tarjoaa tämän jutun teillä nyt. Mä voin hiukan vilauttaa teille. Tuolla on lait. Tuolla on vilkku. Ei ihan häiritteistä. Otetaan jo pois. Ei tätä kestä sielu silmiin. Mistä tästä osta vähän? Joo. Eli kyse on tämmöinen vempain. Ei tässä vempaimme sinänsä mitään. Näitähän me joka paikka nykyään tämmöinen laite. Tämä nyt vaan sattuu olemaan semmoinen, että tämä laite, tässä on siis tämä, myöskin tämä anturi, mikä lähestymisen sytyttää tämän valon. No. Tässä on taustalla semmoinen juttu, että mulla on näitä pihalla 3 kappaletta. Ja idea on hyvin yksinkertainen, aina kun poliisit tulee tuonne kytikselle, niin aina tämä valo välähtää ja sytyttää. No, poliisi rupesi harmittamaan se aikatavalla ja homma. No nyt ne on sitten tehnyt se... Nyt ne on tehnyt semmoinen homma sitten, että kun tämä rupeaa oikein räpsyttämään tämä valo heille kato, niin poliisit paljastui ja ne ei oikein tykkäsi, kun heidän huomata. Niin ne on ruvennut emppamaan näitä mun valoja. Se on mielenkiintoista, kun mulla on 3 paikkaa valo ja 1 valo, mikä on tuossa just tuossa pääsisäänkäynnin päällä, niin se aina empata. No, mä näytin teille tämä valoesimerkki, että miltava se käyttäytyy sielläkin, kun se on empattu. Siis tämä on yksi versio niistä. Eli ne emppaa sen sillä lailla, että se rupeaa muistuttamaan poliisivaloa. Eli vilk, vilk, vilk. Ja niin kuin huomasit, että todella mitään järjellistä vilkkumistahtia siinä ei ollut, vai toisinaan se jumittuu ja tekee ihan mitä sattuu. Mutta voin sanoa, että tämmöinen. Mä olen nimittäin 10 kertoja yöllä herännyt siihen, kun ulkona alkoi tuollainen valos on hyppimään tuommoinen. Vilkku. Mä tiesin, että jaa, nyt on pojat käynyt empaamassa sieltä taas. Ja nyt ei puhuta, siis tämä on 3 vuoden aikana, niin näitä laitteita on multa nyt empattu ei 1 kerta, ei 2 kerta, ei 3 kerta, ei 4 kerta, ei 5 kerta, vaan nyt on menossa jo numero 6. Siis 6 tämmöistä valolaitetta on multa empattu tässä 3 vuoden aikana jo. Eikä aina kun tulee pimiä, niin poliisi käy empaamassa tämä syystä. Ja mä nyt ajattelin tein näyttää vähän tämä pikkasen demonstroitua ja dramaattisuutta, että millaista se sitten toinen, kun mä herään aamuisin tai yöltä, milloin koko huone menee vilk, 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 vilk. On ne hulluja sakkeja, siis kyllä ne keksi ihan mitä tahansa. Ja huomakkaan, mulla on tämmöisiä samanlaisia halpisempiä ja myöskin vähän laadukkaampia, niin mulla on tosiaan niitä 3 kappaletta. Koskaan ei kyllä edes 2 muusta laitteesta ole tämä hajonnut koskaan. On kestänyt jo yli 3 vuotta putkeen siellä. Mutta tämä yksi laite aina, mikä ilmoittaa ne poliisien tulemisen, tämä ne haluaa aina empätä. Huhhuh. No eihän se tietenkään tähän. Ei tietenkään. Nähän ei siis sinänsä mitään kalliita laitteita ole. Taitava maksaa, no olisiko se joku 20-25 euro kappaleita, mutta niitä saa joka marketissa noita laitteita. Ja nyt mä pistin siihen semmoinen systeemi, että nyt mä pistin erikses tuon, kun mun rupesi vähän kyllästyttämään, kun kyllä siellä sitten satanen uppui aika äkkiä, kun niitä tuhotan tuossa ja nimenomaan se jatkuva vaihtaminen. Ei ne puolet vuotta enempää tahdo kestää, kun ne käy vaan aiempamaan sen paskaksi. Aina kun tulee syksy ja pimiä, niin poliisi käy aiempamaan sen ensimmäisenä. Heidän liikkeitä ei saa automaattivalo näyttää. Tuo
Tuossa on muuten ilmoitettu, että Facebook on ollut 6 tuntia alhaalla. Oi, voi, kun olisi kaatunut kokonaan. Mä en ole enää päässyt Facebookiin varmaan Italia 7 vuotta. Joo. Siko, mitä tapahtuu? Mikko Suomi, oletko sä jo tässä Tapsa 66 voimalaa pätkiä? Joo, tämä on tätä ydinvoimasattumasähköä, kun siihen syötetään. Jaakko Juhani, saatko sä mitään pattereilla toimivaa valaistusta? Ei voi välkeä hyvää tehdä. Hyvää iltaa, Arto, ja chatti supolla menee kova. Kyllä menee, kyllä pojilla on riemua rinnassa. No huuhu, Lasse Eino, Antena, Mikko, mitäs? Joo, Mikko Suomi, suposkooppi, joo, kyllä, tästä on kyse. Katsotaan tuolta vähän. Tätä supon toinen käyttäytymismalli. Joo. Jaakko Juhani, no niin, ja Kirsi Anneli. Hei niin Lundström, mitä mieltä olet eilisestä Vappin, Pfizer ja Instalin kaatumisesta? Mitä erikoista juttuja oli? No, loppusaan on tietenkin aina se, että poliisitten määrä 10-kertaisesti ja rahamäärä 100-kertaisesti. Poliisitten, nettipoliisitten käyttöön. Sehän se on ihan mitä tahansa siellä tapahtuu. Siko 66, olikohan sähkömagneettinen pulssi empi ja se tuhoaa sähkölaitte? Oli, siis nimenomaan, että sen takia mä halusin teille näyttääkin. Tää, ja huomakaa, tämä on metallikuorinen laite tähän, empi ihan niin vaan pitää iskemään, mutta kyllä saava palasiksi. Ja mulla on siinä ylijännitesuojia kaikki, mä olen kokeillut. Ei mikään tunnu auttaa. Ne tulee ihan siihen vieri ja empasee ihan tämmöinen, niin on semmoinen mikroautolaite, millä empasee. Kurttu Finland, meillä on myös vastaavia valoja, syttyy aina kovalla tuulella, kun lehdet heittelee ja ohittaa liiketunnistimen. Otin kokonaan lampu pois käytöstä. Joo, ei tässä ole se kyse, että tämä anturi pilaa, vaan siihen tulee siihen semmoinen, se tulee, kun se ammuta, se, niin se koko se rivistö. Toisinaan se menee sillä tavalla, että esimerkiksi puolen valoista vaan syttyy, ja toisinaan se menee, se miten se muuttuu ihan semmoiseksi himmiäksi. Ja siellä on eri versio, mutta tuo on ehkä yksi jännin tapa, että se menee stropovaloksi. Se on ehkä juuri sen takia, että jos sit putoaa tehoja alaspäin ja niin edelleen, niin se ei häiritse niin paljon, mutta tuo on just kun se vilkuttelee koko, siis koko Lapion kylä vilkku tuon tahdissa. Huomaatko, niin kun se on ulkovalo, niin se on tosiaan 10 kilometrin päässä vielä ihmetellä, että mikä onko koko Tiano vilkku. Serifi, Heini Lundström, ne antaa sähkömagneettisen pulssin siihen lampuun ja sitten se sammuu, juuri näin. Herra Phantom, terve Arto ja muut faktoista kiinnostuneet. Rino L. Serifi sen kertoi. Jani ja Hannukainen, iltaa. Damaska mestari, mitä mieltä Raahen ydinvoimalasta? Siis Pyhäjoe, ilmeisesti nyt puhutaan kuitenkin. Pyhäjoe, sehän on Putinin ydin, siis merisotatukikohta, eikä mitään tekemistä ennenkin hommassa. Pelkkä sotilaallinen miehitysalue Itämerellä. Randa mummo, mielipide kommunismi. Tuossa oli, lukekaa sellainen kirja kuin Kommunismi musta kirja, ranskalainen teos. Siinä kerrotaan suoraan, miten kommunismi on tappanut yli 300 miljoonaa ihmistä. Jani Hannukainen, Arto, kerro lisäempistä. Joo, se on semmoinen sähkömagneettinen pulssi, tai sitten se on mikroaaltolaite, millä ne syöttävä. Periaatteessa mikroaalto, niin sillähän ne kiruttaa ja tappaa ihmisiä, tai putkossakin poliisi ihan päivittäin niillä laitteilla. Pister Kalle, moro, Tapsa, Heini Lundström, Serifio, okei, kiitos. Herra Panta, mitä tuumi siitä, että neste myydään USA:na, onko öljyteollisuus jo menneen talven lumia? Itse asiassa on. On. Eli mä kattelin tänä päivänkin A-studio ja oli se ihmeellistä, kun siinä sanot ihan suoraan. Siis ei sanakaan, siis energiahuollosta oli puhe, ei sanakaan ydinvoimasta sanottiin vaan, että ihan yksi selitystä, ajatelkaa siis Yle sano, tuulivoima on kaikkein halvin, ylivoima siis kaikkein halvin ja taloudellisin ja puhtain tapa tehdä energiamuoto. Ja perässä seuraa aurinkovoimalla.
Ei sanakaan enää yli. Ja sanottiin, että Suomikin tulee muutama, oliko se niin mitä siis sanottiin, muutamassa vuodessa Suomi tulee ja Suomen täytyy moninkertaista olemassa oleva 2500 megawattin tuulikonon kapasiteetti. Siis ajattakaa, ja Yle puhelee tämmöisiä. Ja ei sanakaan koko aikana, ei ydinvoimasta enää yhtiäkäs mitään, on tuule, mutta sanotaan, että meidän on nyt vaan sopeuduttava tähän muutokseen, tilanne on niin paljon muuttunut. Se Arto on niin verestä. Kiitos, kiitos. Pister Kalle, Putinille on hallussa muun muassa Die Glocke, eli aikamatkustus, myös muita tuomiopäivän asioita, sopimus. Talvisodan ajalta tuottamaan Venäjä plutoniumi ydinkärki, Suomi täysin Venäjän hallinnon alla. No tuohon ei ole mitään lisättävää, tuo on ihan niin just tuo Pister Kalle, just nimenomaan näin. Mika Virvel, että saadaan uusi liittovaltio EU. Joo, joo. Herra Puttonen, Mika Virvel, no sitähän se kyllä näyttää. Jani Hannukainen, Empo on mielenkiintoinen niin, että sitä oman lähetys. Niin siis ei Empi ole sen kummallisempi systeemi. Siis se tehdään, siis että tuossa on semmoisia, YouTubessa on semmoisia videoita, kun näytetään, miten Empi tehdään. Siis periaatteessa siinä on kiahkura, missä on muutama kierros kupari ja sitten se on vaan oikosuus. Näin. Ja sitten siihen pistetään siihen kiahkuran sisälle lyödä tämmöinen kestomagneetti. Ne on nyt magneetteja vaan pötkötunut. Ja sitten taakse pistetään pommi. Ja tämä kapseloiden koko systeemi. Siis dynamiittipötkö tai joku semmoinen pienehkö räjähde. Ja sitten se ammutaan se kestomagneetti, se solenoidi läpi, se tulee valtava tämmöinen vaihtosähköpulssi siihen. Kelahan itse asiassa, koko kela höyrystyy sitten energiasta. Ja se ampuu eteenpäin valtavan totten kapean keilun. Se on se laite, millä esimerkiksi armeija ja poliisit räjäyttivät meidän vesivoimalla. Tätä kertaa mä oon sen tipaksu siihenkin rauttahan tuommoisen iso reijä, kun se tulee. Se on niin terävänä. Monen raura läpi meidänkin. Mediamies K. Moro Arto, mitä mieltä olet lääkebisneksestä? Kyllä, lääkebisnes on ihan ok. Kyllä ihmisistä on säästetty satoja miljoonia, miljardeja ihmisiä lääketeollisuuden tuotteilla. Ja lääketeollisuus on idea, että kun asiakkaan pysyvät henkisiä ja ostava hieno tuotteita jatkossakin, niin sitten tulee tietenkin raha. Ja sen kun rahasta lähtökohtaisesti tekemään, mutta se, että sitten on niin sit ruvettu tekemään, että millaista kärpästä ja härkästä tästä hommasta, niin en mene mukaan siihen. Se on nyt höpö, no niin, me menin jo satarikin. Se on yhtä höpö juttu, kun muu on suurin piirtein veretään melkein päivittäin hirteen sitten, kun mä uskon tähän lailliseen maapallomalliin. Vaikka 99,99% tietää tuo maapallon toimiva ja näkee ympärillä maailmassa, että se on todellinen, niin sitä huolimatta ei sitä saisi kulma usko. Se on satanasta suorakulma, jos uskoo pallon. Höpö. Janne Kajanen, hyvää iltaa. Mika Virve, elektromagneettipulssi eri taajuuksilla ajetaan toisia pulssia päreiksi. Ja on itto eri versio, mutta tämä on tämä yksinkertainen tämä räjäytys. Jani Hannukainen, ok, nyt tiedä, mistä on kyse suunnilleen. Heini Lundström, Mikko Suomi, kerro lisää. Mediamies, lääkee kannabis, mitä mieltä? Se on vaan valtio, kun ei saa myytyä enää viinaa ihmisten tuhoamisesta. Nyt valtio haluaa tehdä sitten huumeistakin bisnestä. Eli siinä yritetään hovikelpoista tämä huumehomma juuri sitä varten, että valtio saa sille verotuloja. Mitä muuta tarkoitusta siinä ei ole? Janne Kajanen, minkä takia Facebook katkesi? Joo, siellä on varmaan nyt melkoisia ongelmia tämän. Siis nehän haluaa nimenomaan rahoitusta ja nimenomaan toiminnalle, että poliisiviranomaiset pääsee riahumaan siellä entistä enemmän. En mä tiedä, miten ne voi riahua Facebookissa, Instagramissa ja WhatsAppissa vielä enemmän, kun nehän terrorisoi siellä 110%. Toinen uutinen. Teemu lähetti tuossa viesti, mikä liittyy itse asiassa tähän tämän päivän se A-studio-lähetykseen, niin Teemu lähetti viestin, että Saksa, muistatte muuta, oliko se pari vuotta sitten, kun tuossa Porissa, niin Supo räjäytti tuulimyllyn, että olisiko se nyt 3 metriä, 3
megawattisen tuulimyllyn. Eli se tammutti akselipuolta ja sitten se pyörii pitkäaikaisilla niin kuin holtittomasti. Ja kuli ensin paukaus, kun se pommi räjähti ja sitten se alkoi se viippuri pyörimään silloin niin kuin holtittomasti. Eli sitten katkesi ilmeisesti joku akselin, ilmeisesti akseli katkesi. Ja sitten sitä yrittivät nämä sähkömiehet mennä korjaamaan, mutta poliisit oli jyrkkään, ei missään tapauksessa, kun se on heidän sabotoima laite, niin sitä ei saa pelastaa. Ja sitä katsotte sitten luokkaa puolen tuntia, että se saatte rikottu se laite. Sitten tehtiin kauhean numero, että nämä olivat ihan havaroisena tuulina. No nyt tästä on tullut sitten jo tämmöinen globaalimpikin versio. Teemu lähetti viesti ja sanoi, että Saksassa on kanssa lähtenyt. Eli kun Merkel on takumies, mikä pisti tuulibisneksen niin kuin ykköseksi, minkä Yleisradio joutui myöntämään. Tuulivoima on ehdottomasti paras, turvallisin ja tehokkain ja erinomaisin tapa tehdä halpaa ekologista kierrätyskelpoista sähköä. Niin. Nyt sitten, kun Merkel järjesti tämä hommaa läpi, eli tuhosi ydinvoimabisneksen, niin nyt ydinvoimabisnes sitten kostoksi teki semmoinen homma, että meni Saksassa tuonne niin räjäyttämään. Se oli todennäköisesti, ehkä se oli joko venäläinen, ja todennäköisimmin se oli venäläinen offensiivi, mutta se saattoi olla myöskin suomalaisten avustama juttu. Siis Supohan näitä järjestelmä. Niin kuin sanoisin, että tämä oli Supon tekemässä tämä Porin tuulimyllyn räjäytys. Heillä on ainakin rutiinia siihen täällä TV-Supon porukalla. No, siitä tuli sitten seurauksena, siis huomakkaan 240 metriä korkea tuulimyllyä. Se on varmaan näitä uusia, mä en tiedä tarkka kuin iso kone se on ollut, mutta se on varmaan ollut joku, niitähän tehdään jo 12 megawattisiakin tuulivoimaa. Ainakin tuo korkeus viittaa, että se on todella iso tuulivoima, todella iso. Ja no, seurauksena oli heti, että kaikki samanmerkkiset tuulimyllyt käyttökieltoon. Eli siitä tekemällä tehtiin kärpäsestä härkänä. Ja ne tietää ne saksalaiset ihan tasan tarkka, heti kun ne käy katsomaan se raun, että jaha, tämä on sapotunut. Samalla kuin tämä Porinkin tunnu. Siitähän ei ikään mitään tutkimusta tehnyt, kun tuo poliisit sen räjäytti. Siis nimenomaan TV on Supon poliisit sen tulos. Ja nyt sitä samaa mentaliteettia on tuotu tuonne Saksaan. Ja idea on nyt sitten se, mitä sitten Yleisradio heti seuraavan päivänä hyödysi. Eli sanotaan, että mitä se on, että likasta sähköä. Ja kovaa siinä yritettiin tehdä, että miten hiekasta tehdyt aurinkopaneelit on kuulemma suunnattoman likaisia saastuttavia. Kukaan ei kyllä oikein tiedä, missä saaste siihen tulee, mutta kuulemma kovasti tulee. Ja se oli mielenkiintoista, kun siinä asiantuntija sanoi, että aurinkopaneelissa on niin vähän metalli, että ei sitä edes Amerikassa ole onnistuttu oikein haluttu edes kierrätä, kun siinä ei ole mitään muuta kuin se kvartsihiekkainen lasi ja pienen olemattoman määrä oikeassa mitään muuta. Sanoi, että eihän se pii mitään muuta kuin ole kuin kvartsihiekka. Ja sanoinkin suoraan, että sitä ei oikeastaan edes kannata kierrättää, koska siinä on niin vähän mitään muuta metallia. Kyllä lähdäntoimittaja sentään kovasti yritti rimpuun vastaan sanoa, että kyllähän siinä menee jotain harvinaisia erikoismetallia. Juu, siinä menee grammaa miljoonasossa jotain erikoismetallia. Ja yritettiin tehdä juttuja. Sitten yritettiin tehdä tuulivoimastakin, mutta siinä sanottiin, ja sitten se on mielenkiintoinen, kun tähän on sanottu, että juu, tuulivoimat on niin lyhyt ikä. Sitten tämä Yleisradionkin toimittaja sanoi, että niin mukaan tuulimylly ja aurinkovoimalla on niin pitkäikäiset, että menee vuosikymmeniä, mitä se toimittajakin sanoi, että 30 vuotta, no tuulimyllyt ja aurinkovoimalat, nehän on heittämällä 50 vuotta, ainakin aurinkovoimatkin sitä 50 vuotta. Tuulivoimakin totta kai saadaan kestämään sen verran, mutta se on se just tässä vaiheessa, kun on tehot nousee koko ajan, niin kuin siinä sanottiin, että nyt puhutaan jo tommoisesti jopa 25 megawattin yksittäisistä tuulivoimalla. Niin ei kannata pyörittää näitä pienempiä ja haiskata niitä ikään kuin niitä paikkoja, koska melkein samankokoiseen tilaan saadaan yhtään tehty tämmöinen 2-megainen, 25-megainenkin tuulivoimalla. Niin niitä aktiivisesti kierrätetään. Ja siinä on sitten sanottu, että niin kuin joo, mitään kierrätetään. Ja toimittaja on tuskainen, mutta se on mielenkiintoista, ei sanaakaan ydinvoimasta, mistä mä olin äärettömän ilo. Mä harvoin katoin Yleisradio, mutta mä just sen takia, että oli energiahommasta. Mediamies kannattaa syö marjoja paljon, mustikat, mustaherukat, puolukat, vadelmat. Itse asiassa mä en syö oikeastaan mitään luonnonmarjoa, kun mun mielestä se on niin monta kymmenkettä yksinkertaisempaa kasvattaa marjot. Eikä mustaherukkaa, viinirypäleitä ja karviaista, aronia, tätä sektoria. Punajamarjoja. Ja sitten on tosiaan näitä luumuja ja omenia.
Eli se on niin paljon laiskimamiehen homma. Sitä on turha mennä jotta litra parin tota mustipuolosia, eikö mustikoita hakemaan. Ehkä puolosi mä voisin hakea, mutta mulla ei tässä oikein lähistöllä ollut silloin. Ainakaan vielä, ehkä jo muutaman vuoden päästä, ehkä jo ensi kesänä, en tiedä. Hei, niin Lundström Mikko, Suomi mielenkiintoista, mutta surullista. Tsiko 66, mä olen vesitasolentokonetta päässyt ilmassa ohjaamaan ja kyllä se maapallo pyörältä näyttää. Hyvä Tsiko, kyllä, nimenomaan asia heti. Ja mä olen tätä yrittänyt selittää teille. Mä yritin katsoa tuolta Googlesta. Sehän on niin, maailma on sensuroinut nykyään systeemi. Yritin katsoa sieltä niin yksinkertaista asiaa, kun pohjoisen pallonpuoliskon tähtikartta ja eteläisen pallonpuoliskon tähtikartta. Sehän on mielenkiintoista, että nämä flattoteoreetikot, kun sanoo, että meillä on sama taivas koko ajan täällä päällä, niin tämä juttu, täytyy sanoa. Eli tämä juttu, että tuo noin, niin pohjoisen pallonpuoliskon nähdään niin kuin pohjan tähtiä, Otava ja sieltä niitä tähtiä. No, tämä jatska, mikä on käynyt sitten tuolla jossain Taimassa, tuolla kuitenkin sanotaan niin etelässä, niin hän hämmästeli suunnattoman. Hänkin on niin kuin flattoteorian kannattama, mutta hän ei ymmärrä sitä, että missä se johtuu. Että tämä pohjoisessa näkyy kyllä sama aurinko, sama kuu, maa, siis Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, näitä juttuja. Nämä on kaikki sama sekä etelässä että pohjoisessa, mutta sitten taas toisaalta koko tähtitaivas on täysin erilainen eteläisellä pallonpuoliskolla kuin pohjoisella. Ja mä olisin nyt halunnut ottaa ihan karttaa jäljennöksiä siitä, että kuinka paljon se, sehän on eteläristi ympärillä muodostu se tähtitaivas. Eikä siellä etelässä päivän taas eteläpuolella, niin siellähän enää pohjan tähti ei ota vain iso karhu, eikä pikkukarhu, eikä näitä lainkaan. Ja sehän suora kertoo sen, että ollaan pallon toisella puoliskolla. No totta kai tähän kuuluu se asia, että esimerkiksi miten esimerkiksi kuu voi näkyä 12 tuntia, tämä pohjoisen pallon puolesta, mutta se on 12 tuntia pois. Ja se on mielenkiintoista, että silloin kun se on pois täältä pohjoisen pallon puolesta, niin samaan aikaan sen uusi etelän pallon puolesta näkyy siellä. Samalla aurinkokin menee, että kun se on 12 tuntia täällä pohjoisella pallon puoliskolla, sitten se siirtyy sinne eteläisen pallon puoliskoon, ja on taas siellä 12 tuntia. Tämä syklitys, ja kun ne menee aina niin kuin limilämmin. Eikä silloin kun täältä häviää aurinko, niin se näkyy etelässä. Mutta se on oleellista, että siellä on tähtitaivas koko ajan täysin erilainen kuin meillä. Se ei ole koskaan sama. Ja se on mielenkiintoista, kun vaikka maapallo pyörii näin, niin se näyttää eri suunta, koska maahan ei vaapu. Niin se pyörittää vaan. Se pyörittää vaan koko aika sitä tähdistöä, mikä on siellä eteläristi ympärillä. Ja mä esimerkiksi just tässä keskustelin tästä asiasta näiden flattöjen harhai sitten kanssa. Ne tietää itsekin tämä asia, mutta miten se on mahdollista. Mutta juu, kuulemma aurinko ja kuu on 80 kilometrin kokoinen. Se kuulemma lukee Raamatussa. No eihän se lue missään Raamatussa eikä missään muuta. Eihän Raamattu ole kirja, mikä puhelee maan olemuksesta. Eikä maan olemus ole millään tavalla uskonnollinen juttu. Vaan se on, niin kuin, siitä on vaan tehty tämmöinen kiistakapuli. Eihän evoluutiojuttukaan kuulu mitenkään. Jos maan muoto olisi tärkeä asia, niin siitä puhutaan Raamatussa. Ja jos evoluutio olisi tärkeä asia, niin siitä puhutaan Raamatussa. Mutta ei kummastakaan puhuta. Esimerkiksi. Otetaan nyt vaihan näin. Mikko Suomi, todella surullista. Pister Kalle, herra Phantom, oletko kuullut näistä Supon suunnitelmista tuhota tuulivoimaa Buforsseilla? Joo, siis tätä on just tehty nyt sitten Saksassakin näitä tuhoja. Ei siinä mitään Buforsseja tarvita, vaan siellä on ihan pioneerit, niin kuin munkin tuossa jatkuvasti. Mä oon nyt 5 kertaa räjäytetty, TV on räjäyttänyt, siis ajatellaan 3 vuoden aikana, niin 5 kertaa TV on räjäyttänyt mun puhelin ja tuo sähkölinjoja poikki. Ja 2 kertaa meidän polttaa tämän paikan. 5 vuoden aikana, ei kun 3 vuotta, siis nyt korjaan, 3 vuoden aikana. Kovasti on ollut pojilla säpinä ja toimintaa. Olisiko kyseessä se Jari Sillanpää Mylly? Sekin on hyvä esimerkki, Jari Sillanpää, että hän poliisit, TVOn poliisit tuhoivat 2. Ja se maksoi Sillanpäälle 3 miljoonaa, ainakin 1,5 miljoonaa kappaa. Ja se on kuvaava, että se toinen tuulimylly edes tuhoutui, mutta se kieltäydytti vaan nostamasta, kun kerroi TVOlla on tämän mahtikin. Merjamies, kun lääkärit ei halua ihmisten parasta, vaan ne loppaa pikkuvarvon lääkkeitä.
ihmisille on tiettyjä harvoja hyviä lääkkeitä. Joo, harvoja hyviä lääkkeitä on tosi olemassa, yllättävän vähän. Se Faisen tsutse saisi lisää, nyt lisää, mitä? Faisen tsutse sai lisää, nyt lisää vakoiluvolyymiä. Joo, joo, sitä, siitä tässä on kyse. Eli näin nostetaan näin näistä uhkaa tähän internet. Joo, sitä varten, että poliisit saataisiin tuhatkertaistettu tuo noin volumensa. Totta kai, ja valtaa ja rahaa. Sitten yksi tärkeä asia, mikä tuli tässä Asturias vielä huomioon. Se nosti kauhean älämölön se toimitti ja sanoi, että on se sitten valtavan kauhea, kun tämä uudisenergia vaatii nyt sitten hirvittävän määrä materiaalia, siis metalleita, lasikuitua, betonia, tämmöisiä kaikkia. Ai jättäkö sen aina olla näppärä? Hän sanoi, että niin, että se on vähän suhteellista, että kuitenkin me otetaan. Mä en ihan tarkkaan muista sitä määrää. Mutta se sanoi jotenkin näin. Joka vuosi meidän käyttämä fossiilisen puolen, eli nyt kuuluu nämä ydinvoimat ja kivihiilikaasu, nämä kaikki öljyt mukaan tähän, niin volume, kuljetettavan massan, vuotuinen volume on joku 500 miljardia, oliko se sitten tonni, kiloa tai tonnia. Mä en ihan muista, mutta kuitenkin siis huomakkaan, 500 miljardia. Ja sitten hän sanoi, että vertailun vuoksi voidaan sanoa, että kaikki se infra, mitä tarvitaan nyt tuulivoimaloiden ja aurinkovoimaloiden ostamiseksi korvaamaan tämän ydinvoimateollisuuden ja fossiilidieselit ja kivihiilet ja maakaasut, niin tarvitaan, se olisi 15 miljoonaa kiloa. Eli ihan tuolla karkeasti. 500, katsotaan mitä sitten tulee, jaettuna 15 on, siis se on 33 000 osaa siitä kilomäärästä, mitä menee pelkästään suurin piirtein öljyteollisuuden ja uranibisneksen kuljetuksiin vuosittaisesti. 33, sanotaan nyt pyöristettyssä, 30 000 kertaa pienempi volyymimassa. Ja Yleisradion toimittaja yritti tehdä iso jutun tässä, että mehän tarvitaan vain hirveä määrää materiaalia näiden tuulimyllyiden ja näiden pysäyttämiseen. Siis ajatelkaa nyt, tuo menee jatkuvasti tankerit ja junat kuljettaa, mikä kuljettaa urania, mikä kuljettaa öljyä, mikä kuljettaa kivihiiltä. Se logistiikan vaatima tonnistomäärä, siis ajatelkaa, 30 000 kertaa enemmän kuljetetaan kiloja vuosittain, kun koko maailman muuttaminen aurinko- ja tuulivoimalla maksaisi kiloissa niitä vastaavia laitteita. Ja iso osa tästäkin, niin kuin sanotte, 2/3 tästäkin tarvittavasta määrästä on suurin piirtein aavikkohiakkaa, eli kvartsihiakkaa, mistä tehdään periaatteessa aurinkopaneeleja tai esimerkiksi tuulivoimaloita ja lasikuitulapoja. Oi taivas! Kyllä se on toimittajan olemassa. En ole... Herra Pante, tuolla on sitten Bister Kalle. Supo kuulema valmistautuu tuhoamaan Eurajoen alueen tuulivoimaloita. Bofors ja poliisi ja muut virkamiehet vihaavat tuulivoimaa. Ydinvoimaa palvotaan. Supo järjesti iskuryhmiä tuhoamaan tuulivoimaa. No tässä on kyllä semmoinen juttu, että Eurajoen ei ole yhtään tuulimylly. Eikö yksi tuulimylly ja sekin on purkuhaa. Ei Eurajoen ole tuulimylly. Että ei tarvitse puhella tuommoisia sinänsä kyllä. Mutta aivan varma juttu, että tämä pitää sinänsä paikkansa, että siellä on näitä tuhoryhmiä, koska ne iskee nyt jo Saksan myöten tuolla. Eli ne on hyökännyt tosiaankin Porissa, ne on hyökännyt jo pari, Hakala oli tietää sen jutun. Se oli tosiaan joku parisen vuotta sitten, kun Porissa poliisit räjäytti tuulimyllyjä. Että kyllä tämä niin kuin sinjaisi pitää paikkansa, mutta Eurajoellehan ne ei tule. Täällä jo tosiaan. No täällä oli jäljellä oikeastaan, kun meikä olisi aurinkovoimaa. Ja on tuossa tosiaan yksi siirtohuoneen alla oleva pikkainen. Onko se 650 kilowattinen minituulivoima?
Aslakki, hyvää myöhäisiltaa. Aaron, kumpaa suosittelet, aurinkopaneeleiden kanssa, akkua vai yhdistä sähkötuotantoverkkoa? Älkää hommaa akku, ei akkua, vaan nimenomaan suoraveto. Akku nosta heti tehon hinnan kaksinkertaiseksi, eikä niistä kuusi tolmitta hyötyä. Meillähän tulee 99,99% valtakunnan verkko sähkö, ennen muutama tunni, kun vuorossa jää ilman sitä, niin kyllä ne pystyy olemaan sen, kun vetää vähän unta palloon ja taskulan puolella katsoo sen ajan. Ei mitään hyötyä akuilla. Mutta ei mene kauan aikaan, kun kannattaa hommata akkuja. Ja ainakin semmoinen akku, missä saa aina tämä yö, esimerkiksi päivällä sataa aurinkopaneeleilla, ja sitten tai yö menee se purkamiseen. Semmoinen joku 50 kilowattitunnin akusto, jotakin tämän tyyppistä, 30 kilowattituntista, jotakin tämmöistä. Niin säästää sitten, että eli voi ajaa läpi vuorokauden sillä omalla ilmaisella ekosähköllä. Eikä se ole kaukana, mutta ihan tällä hetkellä se ei mun mielestä toimi vielä. Mika Virven ydinvoima on niin hirveän saasteinen energiamuoto, että hyvin. Komppaan. Ei ole, se on, mä sanoisin, että se on pelkästään se on esimerkiksi hiilidioksidin tuottaja, se on ainakin 20 kertaa enemmän hiilidioksidin tuottava, puhumattakaan niistä kaikista muista näkemällä tappavista aineista, kun sieltä tulee miljoonia kiloja. Puhumattakaan uraanikaivokset, mitkä tuhoaa siis kokonaisia valtiojärjestelmiä jo nykyään. Mediamies, ostin vuohenjuusto ja sinihommejuusto. Ai että, mä en ole tätä vuohenjuustoa muuten kokeillut. Mä en ole oikein, kun mun riittää tämä ihan lehmäjuustokin. Mutta voi olla kyllä ihan. Jani Hannukainen, luumut on muuten hyviä, kun itse kasvataan. Joo, mä ostin tuossa puolalaisia luumuja, semmoisia isoja. Mulla on tosiaan kasvamassa tuolla useita luumupuita. Mitä mun mahdollista on niitä? Niin 1, 2, 3, 4. Ainakin varmaan 5 luomupuut löytyy muuta tuolla, mutta ne on vielä pieni. Ja tuli vain ihan esimerkiksi luomu vastaan, mutta luomu on tosi hyvä, mutta luomus on se haittapuoli, että luomu ei anna oikein säännöllistä satoa. Se on yhtään vuonna tulee, toisen vuonna ei oikein mitään. Ja sitten mä en oikein tiedä, miltä vaan luomu saisi säilymä. Olisiko se sitten hillomalla tai olisiko se sitten tuo noin niin mehustamalta. Se ei oikein toimi. Sitten kun minulla tulee hiukan enemmän niitä luumuja, täytyy ruveta miettimään sitäkin hommaa, koska nyt mä ratkaisin tämä karviasmysteeri. Kukaan ei ole keksinyt karviasella mitään, mutta karviasella tulee hemmetin hyvä hillo. Todella hyvä hillo. Semmoista pirtsakkaa. Mä olen ihan ihastunut siihen. Sitten mulla on tosiaan tämä juomapuoli, niin mulla on tosiaan tätä suklaaminttua. Nytkin just kaveri kävi tuossa katsomassa. Terveiset muut, jos satut olemaan linjoilla, niin tosiaan kävi ihan mukava kaveri katsomassa tässä ja hän oli tämmöinen asiallinen kaveri ja oli koko iltapäivä mun tykönä täällä. Mä annoin hänet tätä suklaamintua, niitä oksia, hän ei oikein enemmänkin niitä ja sanoisin, että yritin levittää ja kasvattamaan niitä joka puolella. Jani Hannukainen, mitä nämä flat earth oikein ajaa takaa? Tässä on semmoinen juttu, että tämähän on tämä flat earthin tarkoitus on horjuttaa ihmisistä usko länsimaiseen tieteeseen. Se on venäläinen keksintö, 100% venäläinen keksintö. Juutalaiset harrastavat tätä sen takia, koska heidän vanhat käsitteet maailman muodosta on romutettu silloin kun 69 metin kuuhun. Muslimit vihaa suunnattomasti. Varsin monet nämä vanhakantaiset uskonnot niin kuin takkuilee tästä asiasta, ne ei tykkää siitä asetelmasta lainkaan. No tämä tila on luterilaisia, tämmöisiä hiukankin modernimmin ihmisille, tämä ei ole mikään ongelma. Eli niin kuin sanoin, että 95% maailman väestöstä tietää heittämällä maan muodolla. Eikä se ole korostetta vielä kerran, se ei ole missään muodossa millään tavalla uskonnollinen juttu. Se ei liity mitenkään tähän. Raamattuus ja vastaavissa kirjoissa, Toorissa ja sun muissa, ne ei puhuta sanakaan maan muodosta tai mitään tämmöisiä. Se on ihan skeida. Sitten kun mennään tuonne musta raamatun puolelle, niin sieltä sit löytyi hiukan enemmän jotakin siihen viittavaa, mutta ei sielläkään sitä sanota. Koska ei sen aikaisilla ihmisillä, kun ne pelkillä silmillä seurasivat maan tapahtumia, niin hän ei pystynyt anturamaan. Siis puhutaan semmoiset asiat, mistä ei siihen aikaan. Mistä ensimmäisten vihjeet saatiin vasta tuolla joskus 1500-luvulla.
ruvettiin kehittämään. Siis se, kun Kolumbuksen porukat ensimmäisen kerran purjehti maapallon ympäri, niin se oli niin kuin ensimmäinen semmoinen täysin 100-prosenttisen kiistaton todiste siihen, että maan ympäri voidaan purjehtia, eli maa on pallo. Se on kyllä tiedetty paljon aikaisemminkin jo, se ainahan merenkulkijat on sen tietänyt ja navigaattorit. Esimerkiksi kaikki nämä, kun saa merikapteeni, siis saa aidon merikapteenin koulutuksen, niin niinhän ne opetetaan se, että pohjoisella pallonpuoliskolla sekstantilla pystyy näkemään niin pohjan tähden kautta, ja sitten taas kun menee eteläisen pallonpuoliskoon, niin sitten sekstantti suunnataan tonne eteläristiin. Eli se opetetaan jo siellä, että on täysin erilainen pohjoinen tähtitaivas ja täysin erilainen eteläinen tähtitaivas. Ja sehän ei onnistu millään lattealla mallilla, koska lattias mallissa kaikilla olisi sama taivas pään päällä. Mutta nyt kun se on pallo, ymmärretään, että joka puoliskolla on täysin erilainen tähtitaivas. Onhan se päivän tasollakin täysin erilainen se tähtitaivas kuin esimerkiksi meillä. Ja ihan koko ajan niin kallistuu. Eikä siellä pohjan tähti näkyy ihan siellä horisontissa, sama juttu eteläisesti ihan horisontissa. Ja aurinko kulkee vaan sitä päivän tosiaan ympäri tällainen. Että niin kuin tässäkin näkee tässä just tässä karttapallomallissakin. Siellä pyörii just nimenomaan. Aurinko on pyörii niin kuin näin. Niin se on aina niin kuin tässä lähinnä kulkee päivän tosiaan myönteisesti. Eli näkyy. Ja sitten on tämä oleellinen, että pohjoisessa aurinko näkyy aina etelässä ja etelässä aurinko näkyy aina pohjoisessa, kun sulla kerran aurinko pyörii täällä horisonttitasolla. Ne on ihan tämmöisiä loogisia juttuja, minkä takia plattoteoria ei ole mitään edes teoreettista osumista. Reeper, Reijo, Mustikka ja Tyrni, terveellisimmät marjat. Mä ostin nyt, mulle tuli omiakin, mä sain jo muutaman kymmenen. Tyrnien marja, mulla rupeaa tulemaan kyllä niitä oikein paljon. Mä ostin sen, mutta ihan kokeeksi, että kilo erä sitä tyrniä, jossa ihan tuottajalta suoraan. Ja nyt sitten velipojallakin, kun velipoika sanoi, että silloin ainakin se, että kun talve rupeaa tulemaan verinokasta, niin kannattaisi jäädä tyrniä. Mutta siinä on se iso haittapuoli. Tyrnissä on se iso haittapuoli, se on niin kuin C-vitamiinipommi. Että ensinnäkin niitä marjoja ei saa syödä, kun suurin piirtein yksi tai kaksi vuorokaudessa. Ja sitten kun syö C-vitamiinin liikkaa, niin tulee B-vitamiinin puutos, ja tarvitsee syödä elävä hiiva koko ajan siihen vastapainoksi. Tai tulee ongelmia vitamiinin kanssa. Kaikki ihmiset, 100% nykymaailman ihmisistä on jatkuvasti B-vitamiinin puutteessa, eli että hermostovitamiini, B6, B12 vitamiini puuttuva, koska kerran ihminen ei pysty imeyttämään B-vitamiinia millään muulla kuin elävällä hiivalla. Ja niin kuin tunnettua, niin yksikään nykyinen leipätuote ei enää tehdä hiivosta, vaan on näitä kemiallisia nostatusaineita. On niitä olemassa, niitä paperipussissa jotakin ne paikallisten pikkuleipomoiden tuotetta, missä on hiivaa. Ja sitten tekee itse, mutta käytännössä kukaan ei tee itse. Ja niitä paikallisiakaan leipätuotteita ei syödä, kun sitä taattaisi melkein niin kuin sanotaan monta kertaa viikossa syödä sitä elävä hiiva. Eli se on todellinen superongelma. Se on todellinen superongelma. Mä oon hämmästyttänyt pitkä aikaa, että miksi tämmöiden superongelmaan puututaan millään tavalla. Eikä juuri se, että millä tavalla se saa joka päivä se elävän hiivan B-vitamiinin. Se on juuri sen takia, kun se on elävä hiiva oltava, niin se tekee se niin paljon teollisuusprosessissa niin hankalaksi. Yksi juttu. Yllättäen Australiassa on kehitetty tämmöinen tuote. Katsokaa tätä. Se on nimeltänsä Vegemite. Tätä oli velipoika toi tässä. Tämä on puolen kilon purkki. Tämä on hiivatuote. Tämä on niin hemmetin paha maku, niin se on tämmöistä, se on mämmin näköistä, tämmöistä ruskia paskaa. Tämän näköistä tuotetta. Vegemite. Jos te saatte tämä haisee se, mitä tämä tehdään, mä en tiedä, onko tämä eukalyptus tai mihin tämä tehdään, tämä hiivatuote.
Tämä on niitä harvoja onnistuneita teollisuustuotteita, millä te pystytte korvaamaan sen elintärkeän B-vitamiinin puutteen. Ja tätä ei tietenkään saa mistä. Mä olen yrittänyt kissoiden ja koiriden kanssa hakea ympäri Suomea. Niin tätä saa muistaakseni tilattua jostain tuolta joku luontaistuotekaupan, mutta tässä on se ongelma tässä tuotteessa, että tämä on niin hemmetin kama. Ja ei sitä voi syödäkään kuin tuommoinen pienen okare. Mä pystyn syömään koko tämä purkillis ja voin sanoa, että edes meidän suvusta ei kukaan kuka mun siihen on pystynyt. Mä söin koko tämä purkillis. Velipoika yritti tätä. Se sai sen tämän niin kuin lahjan. Vekee miten. Että jos te saatte tätä tuotetta. Ja jos tyrni menee alas, mikä on kanssa niin kuin mautansa aivan paskaa. Mautansa. Ja siis raakana. Niin kyllä te sit ilmeisesti saattaa vekemitteekin upota, mutta mä en ole ainakaan kuullut, että vekemitte on kovin moni ihminen pysty syömään. Se on niin kova tavara. Mutta ehdottomasti jos te saatte vekemitteä, sitä kun mä vedetään kuin marmelaria vaan leivän päälle Australiassa syödä ihan. Se on kunnon tavara. Vapauden risti Arto, miksi NATO-lentokoneet loukkaa koko ajan Suomen ilmatilaa samalla valmistelevat Suomen suurten öljyvarantojen varastamista lähivuosiin. No se on juuri sen takia, kun Venäjä on ottanut, kiristänyt otetta niin paljon. Siis länsimaat, NATO-maat on ihan syystä huolissa siitä, että Venäjä valtaa koko Itämeren maailman suurimmat öljykaasuvarannot käyttöönsä. Eli Venäjältä alkaa öljyt loppumaan ja heikkenemään. Ja tässä olisi kesken Eurooppa aivan mielipuolisen iso allas. Siis ajatellaan. Koko Itämeren allas, niin siinä on kilometrin paksuinen kerros öljykaasuesiintymä. Aivan, se on ehdottomasti maailman suurin öljykaasuvaranto. Ja se on vielä kaikille siis jatkuvasti uudistu. Joka vuosi tulee 5 senttiä uutta varaa. Venäjä haluaa kaupattaa juuri sen takia, mutta kyllä ne on niin kuin kääntymässä siihen malliin, että koko tämä öljyriippuvuus katoaa. Eli kyllähän öljystä tehdään bitumia ja muoveja ja muita jatkossakin, ja miksi sitä käytetään raakaa, siis voiteluaineessa ja monessa muussakin asiassa. Jani Hannukainen, mitä nämä flat earth oikein ajat, jos on tuossa. Jani Hannukainen haluaa kiistää kaiken. Ja, no, tässäkin on vinhaperä, siis just nimenomaan flat earth teoreetikot kehittää tämmöisiä ihmeellisiä ismejä. Ja sitten ne leimaa kaikki niitä heidän ismiensä vastustajat, että juu, ne on saatanista ja kaikki. Eikä yritetään luoda niin ihmeellinen ja erikoinen semmoinen uskonnollinen näkemys, että sitä ei voi kukaan muu noudattaa. Eikä hyväksyä. Ja sitten sanoo, että juu, koko maailmassa kaikki muut on saatanistia, mutta hän on vaan se yksi ja ainoa oikea. Sillä yksipuolistetaan tehdä, nostetaan tavallaan sitä omaa egoa ilmi. Vain minä tiedän, että Jumalan oikean tarkoitusperä ja viesti ja maailman näkemyksen. Näin ajattelee flattoteoreetikko, että vain hänellä on oikeus kertoa, ymmärtää ja tajuta, että millainen maa oikeasti heidän mielestään on. Se on siis ekon pönkitystä niin kuin raakimaan jälkeen. Ja niin kuin olette huomanneet, niin täällä on muutamia semmoisia fanatikkoja, mikä hyökkää munkin kanavalle aika ajoin. Usein niistä löytyy taustalta just joku tämmöinen, esimerkiksi juutalaistausta, islamilaiset, nyt ei nyt vielä ole näkynyt ainakaan mun kannalla, mutta mitä mä olen seurannut, niin näillä on hyvin usein tämmöinen. Tai sitten joku muu tämmöinen hyvin tiukka, fakkiutunut, fanaattinen, varisialainen näkemys. Että vain heillä on oikeus nähdä maailma oikealla tavalla. Kaikki muut on mukamassa ikään kuin valheet. Tai niin kuin sanoit, että ei kuka tahansa maallikkokin pystyy näkemään. Hyvä esimerkki on tästä esimerkiksi just tämä, että esimerkiksi aurinko pyörii akselinsa ympäri niin kuin kerran kuukaudessa, ja se ne muodostelma, mitä sitten esimerkiksi nämä aurinkoflareet muodostuu, niin näkee hyvin, kun aurinko pyörähtää, ja sitten se flare on puolen kuukautta sieltä takana piirros, sitten se tulee näkyviin taas ihan samannäköisiä, eikä näke, että se pyörii akselinsa ympäri näin. Eli se ei voi olla tämmöinen 80 kilometriä levinnyt tämmöinen lituska, vaan se on nimenomaan pyörivä 3D-dimensio, ihan niin kuin kuuki, kun se vaapuu näin. Kuukin kertoo, että se on 3D-dimensio, eikä mikään pelkkä läpystä.
Aaron, hauskaa, että etelässä nähdään täysi kuin ylösalaisin, kun verrataan meidän täysi kuin. Joo, tämä oli ihan hyvä tärkeä pointti. Joo, tosiaan. Tätähän Jatskakin sanoi, että hän ihmetteli sitä, kun etelähän mennään, niin kuumenee jo ihan villisten kallon. Se kierähtää ihan ympäri. Joo, kyllä. Totta. Sekin kertoo vaan juuri sitä kolmiulotteisesta aivanmekanismista, että kuun pintaan muodostuu se valo nimenomaan aurinkoheijastuksesta. Kun se aurinko tulee eri kulmasta. Eli niin kuin mä sanoisin, että pohjoisessa aurinko katsotaan etelään ja etelässä aurinko katsotaan pohjoiseen, niin sen takia kuukin on vastaavasti ihan peilikuva. Se tulee ihan suora siitä. Ihan suora siitä. Jari Hannukainen, mutta miksi ne yleensä luulee, että on pannukakku? Se on siis virheellinen tulkinta näistä ikivanhoista uskonnollisista tietyistä kirjoista. Eihän niissä puhuta maamuodosta eikä mistään tommottistakaan, mutta idea näissä on aina se, että kun minä, siis flattoteoretiikka ajattelee suurin piirtein näin, että kun he näkevät jonkun erikoisen muodon, maa on ihan erilainen kuin mitä nämä maallistuneet ihmiset näkevät, niin heillä on niin kuin suora yhteys, erikoisoikeus, jumalallinen oikeus nähdä, että miten maa on muodostunut. Heillä on etuoikeus. Heillä on, se on vähän niin kuin luvatusta maastakin puhutaan, luvatumaan kansan niiden. Niin luodaan tämmöinen illuusio, että heillä on etuoikeus Jumalaan. Eli nostetaan itseäsi ikään kuin hiuksista ylös. Minä olen paljon päätä muita pidempi. Minulle aito Jumala puhuu, muille puhuu vaan saatana. Siis tämmöistä ihmeellistä mustavalkoasettelua. Mutta näin on yleensä, tai siis näihin kuuluu ajus se, että tuo on, niin näisi sitten vedotaan tämmöisiin fanaattisiin, johonkin tiukkapiposiin, johonkin ihmeellisiin mustaraamatun lausahduksiin ja tämmöisiin tulkintoihin. Eli toisia mustamaalata itse ollaan valkaisussa, valokylvissä. Oi vaan nyt hyvähti taas. Oi. Heikki Pekkanen, teen 5 päivän työt 4 päivässä lähden katsomaan uusia paikkakuntia, joissa en ole vielä ollut. Entäs tämä Aaron tyhjöputki kerään on paljon parempi ja iskeä se veteen? Kuka, hetkinen tuolla, Siko 66, muistakaa tykätä ja jakaa kaverille striimiä, saadaan vielä katsojia ennätys tänä iltana, jos hyvin käy. Vau, siellähän on jo 204 kattoja. Tämähän on ihmeellistä, upeeta, mä olen aivan yllättynyt. Se on mulle jo tosi hyvä tulos, kun mä saan 200. Aaron, Arto sai kohtauksen, kun mainitsi aurinkopaneeli akun. Meni ainakin perille, ettei kannata hankkia asiaa. Joo, ei siis, kyllä mä sitä olen miettinyt ja mä olen tehnyt itse niitä laskelmia, että jos mä tosiaan pystyisin aurinkopaneelilla lataamaan akkua, esimerkiksi just tämmöinen, mä en puhu nyt kuukausienkään vuosiakusta, mä puhun lähinnä semmoista akusta, mikä menee niin kuin yön ylitte, niin se on ehkä ensimmäinen semmoinen akkuversio, mitä voisi hiukan harkita. Mutta tälläkin hetkellä niin esimerkiksi nämä myrkylliset lyijyakut ja nimenomaan hinnat ja tämmöitä kaikki, niin ei kannata. Ja se on tosiaan se tuplaa aina. Siis on paljon edukkaampaa ostaa kaksinkertainen määrä aurinkopaneeleja. Niin tuottaa kuitenkin tuplamäärä energiaa ja myy sitä pois, on vaan se akku. Mutta siinä tapauksessa, kun ajatellaan, että myyntisähkö esimerkiksi mullakin maksaa 5,5 senttiä, ja jos mä käytän itse, niin se on 17 senttiä, niin ei mun niin kauhean paljon tarvitse sitten enää, että mä saan periaatteessa niin kolminkertaisen tulon kyllä niitä akuitten purkamisen yhteydessä, mutta akuitten käyttöiät ja muu kaikki, niin se ei ole vielä mielekästä. Heikki Pekkanen, mikä energia-ase sai Kiinassa 100 droneet tippumaan taivaalta? Hän on kokeillut tämmöistä. Joo, oi hemmetin kuusta. Ei ainakaan atomipommi, sen mäkin tiedän sen.
maailmassa ei ole sitten 45 jälkeen sotamielessä käytetty atomipommi. Ja 62 tehtiin ydinsulkusopimus, että Ilmaki on saanut räjäyttää yhtä atomipommia, se eikä ole räjäytetty. Aaron, entäs tämä, en ymmärrä mistä puhut. Mikko Suomi, Oosin sedän tuulipuistohanke on Eurajoella tarkemmin luvialla. Joo, siis siinä kävi sillä lailla, että siis TVOhan ajoi tuulipuistot pois, Kuivalahdellekin piti tulla ja TVOhan esti kaikki. Ei missään tapauksessa, ei tämän saa mitään pistää. Mutta siinä kävi sitten sillä lailla, että tämä Luvia niin pakkoliitetti Eurajokeen. Ja siinä yhteydessä tuli tuulipuisto, että sehän on Eurajoella ihan pelkkää myrkkyä, ihan pelkkää. Itkivät verta tuolla, että nyt hemmetti väkisinkin tulee Eurajoelle tuulivoimalle. Täytyyköhän niitä vetää purkamaan? Todennäköisesti TV-porukat lataile haulikuja, siellä on supon kaverit. Ja mä en tiedä, onko siellä vielä rakennettu yhtään. Sekin on vaan niin tämmöinen aiesopimus mun käsitteeksi vielä tässä vaiheessa. Eihän Eurajoki anna lupa. Eurajohan on semmoinen määräys, että täällähän ei TV hyväksy yhtään tuomioon. Se on ihan yksiselitteinen asia. Se luotti niin mahdottomaksi nämä karenssisysteemit, mutta tämä on mielenkiintoista, kun nyt sanotaan tosiaan, että Suomen täytyy moninkertaista. Mä ymmärsin, että tässä ruvetaan puhumaan niin tämmöisistä suurlukista kymmenkertaista tuulivoimaloiden kapasiteetista, että sehän olisi puheena. Olkilaron rantahan ensimmäiseksi kaikki rannat täytteen tuulivoimalla. Pister Kalli, supo siis takavarikoi tullis aurinkopaneeli ja tarvittava konverttereita pumppaavat näistä saatavat tulot suoraan häirintään. Supo sensuroi tuulivoima, sähkövoima, kannatusta ja myös murhia tapahtuu. Joo, totta kai. Ne tekee ihan järjestössä. Eihän mikään muu siinä suurin murhakoneista ole kuin supo. Ja nimenomaan ydinvoimateollisuuden nämä supon ydinturvaosasto erikoismiehet. Ne on niitä, just näettiin Mattasulaa. Kirsti on vastaan kaltaisia tämmöisiä maksettuja venäläisiä ulkomaalta tulleita TV:n palkkaamia tämmöisiä koiria, rottia, miksi sitä en voi sanoa. Joka tapauksessa venäläisiä, ydinkiimaisia hurttia. Herra Panton, Porissa kävin ja siellä on jo on kauan ollut kuuluisia tuulivoimaita, upeita ja mahtipontista, hyvä näytti. Se on todella, Porille voi nostaa hattua siitä, että Pori on nyt tapellut TV:n kanssa pitkä aika näistä. Eli Uusikaupunki annoi jo periksi TV:n painolla. Uusikaupunki, siellä oli tuulimyllyjä, mutta TV sai kaikki tuhottu sieltä. Mutta Pori taistelee vastaan vielä. Olli haukkuu aina Poria, mutta ainakin sen asian täytyy Porista sanoa, että Pori on nyt tällä hetkellä niin kuin ihan konkreettisesti suorasuuntaus, siis TV on suorasuuntaus hyökkäysten kohteena ollut ja on koko ajan. No nyt siihen tuli tosiaan tämä Luvian tuulipuisto. Saa näkki, mitä TV rupeaa sen kanssa tekemään. Kyllä ne niin siellä rupeaa vaan suoraan kanssa tuhojansa tekemään. Reijo, Siko 60, enpä usko, että sulla sellaisia papereita on ollut. Mikko Suomi, tulossa 16 kappaletta, 180 metriä korkeita, 5,6 megawattin myllyjä. Aivan upeita. Se, Arto, mitä luulet, tuleeko vetyautot milloin vai meneekö seikit sekaisin ja laittavat sodan pystyyn? Mä en usko vetyauto. Mä tiedän, että valtio kiivaasti haluaa vetyautoja. Se ainoa syy on se, että valtio haluaa kontrolloida meidän jokaisen ajetun kilometrin ja meidän jokaisen käyttämän kilowattitunnin. Ja vety olisi nimenomaan se bisnes, millä valtio sitten myös veropolttoainetta ihmisille. Ja se on se ainoa syy, minkä takia vetyä. Siis vetyhän voidaan toteuttaa esimerkiksi, jos se tehdään järkevästi sillä periaatteella, että akut korvataan esimerkiksi tämmöisellä metallihybridillä, mihin se hajotetun veden vety esimerkiksi sitoutuisi, ja se käytetään niin akun kaltaisesti suljetulla kierrolla. Sitten taas kun se polttaisi, niin muutuisi vedeksi, ja sitten taas se kierrätäisi näin. Mutta tätä vetyversiota ei hyväksy. Ei, kun ei siihen pääse valtion väliin, kun se on yhtä hyvä kuin akkukin. Eli vetyautokin sinänsä ihan vetysysteemitkin toimisiva, mutta tosiaan ne haluaa se nimenomaan sillä, että sä tankkaat. Ne haluaa se,
valtio on koko aikaan ikään kuin polttoainehanassa, ja kun sä tankkaat verollista vetyä autoa, niin valtio saa jatkuvasti verotuloja siitä. Tämä on se pointti. Se voisi ihan hyvin tehdä tämä vetyauto myöskin suljetulla kierrolla, mutta se ei käy. Se ei mikään muu ei käy kuin just tämä. Onneksi nämä batteriautot jo niin runnonut itse läpi, että niiden tulo ei mahda enää oikein kukkamitta. Tosin kyllä se sitten on poliisi tähtä tälle linjalle, mitä tässä tuulivoimahommassakin jo, että ruvetaan niin ihan sapotamaan systemaattisesti. Saa nyt näkyä. Mutta tällä hetkellä vielä näyttää ihan hyvältä tilanne. Repere jo juuri niin varmaan. Heikki Pekka, ei se ole oikeastaan mikään lättymaa. No ei todellakaan ole lätty. Ja se on mielenkiintoista, että edes nämä lättymaat kannattajat, ne riitelee keskenään oikein hemmetissä. Toisessa sanoo, että maan päällä avaruudessa on vettä, ja toisessa sanoo, että tämä kelluu veden päällä. Ja joku sanoo, että ollaan apsun pohjalla, ja toinen toista kinava kaikki sitä. Ja tämä oli ehkä jo kaikki sounut, tämä intialainen, mitä Jaska edusti, tämä flattateoria, kun se ei oikeastaan ollut edes flattateoria, kun se ei ole ihan avaruudessa kaikki olemassa. Et jotenkin se meni silloin, että mitä muuta outoa joulukko, kun se, että maa on lövy, mikä keivuu suurin piirtein avaruudessa. Et ihan normaali muuten nasalaiset avaruudet, mutta maa on vaan muodotus niin kuin hiukan erilainen. En oikein tarkkaan selviä, eikä Jatskokaan sitä itse kertonut, kun mä silloin yritin ihan tivata. Papermakmaske, mitä Arto mieltää, kun johonkin päin Suomeen avataan kivijalka, mikä myymälä, jossa myydään CBD, kannabiskukinto sekä öljy, en nyt muista kauppa, johon se avataan. No en tiedä, mutta en ole ainakaan meikäläinen. Muu ei tämmöinen pääsekoittaja kiinnosta missään muodossa. Ja näinhän ei, niin kuin mä saan edelleenkin korostaa, näillä tätä huumehörhöilyä, niin tässä on vaan se tarkoitus, että valtio, niin kuin tämä Pennan esimerkiksi, niin halutaan, kun ei nykyään se nuoret ei enää juo viina silloin, kun vanhan polven 60-lukulla se joiva, niin nyt halutaan tehdä sitten heidän käyttämästään näistä jonkunmoisista huumeista tuona. Niin valtio haluaa veroja. Heikki Pekkanen, ajattelet liian kapeasti asiaa. Mikko Suomen flättäjäteoria on osa eliitin kultapossukerhon globaalia harhautusta komppaa. Eli tämähän oli nimenomaan Opalman tätä rupesi runnomaan. Aivan naurettava väite. Ei perustu mihinkään, vaan idea vaan se, että horjutetaan tätä ikään kuin ihmisistä uskoa tähän länsimaiseen tekniikkaan, osaamiseen. Ja samahan edustaa tämä just nämä rokotehysteriat ja muukin. Näin pyritään nimenomaan venäläiset tahoja tämmöitä pyrkivä kyseenalaistamaan ihmisistä luottamushallinta. En mä nyt sitä tarkoita, että länsimaisiin hallintoihin näihin varsinkaan Suomen kaltaisiin hallinto, mikä on täysin DDR-lainen stalinistinen järjestelmä, että näihin kuuluisikaan mitenkään uskoa eikä luottaa. Mutta se järkevä, ihan yksinkertainen kylmä peruste, että niin kun lääkefirmoilla eruksi saada pysymään asiakkaansa hengissä, ja sitten että se asiakas tulee uudestaankin ostamaan heidän tuotteita, eli haittavaikutukset on niin minimaalisia. Siinähän he on todella hyvin onnistunut. Ja sehän harmittaa paljon just tämmöisiä, kun siihen markkinarakoon ei sitten pääse nämä. Esimerkiksi niin kuin venäläinen se Sputnik-rokote, niin sehän on ihan pelkkä kupla. Ei se ollut edes tarkoitettu tuohon koronavastaan kuulemma. Siinä oli jotakin virusjohdannaisia, mutta Jaakko Juhani, on ne tuulivoimat kyllä aikamoinen näkyy jossain Kemiin Sodankylän välillä päällisten ihmeessä iltasella, kun alkoi näkymään noita jättimäisiä myllyjä. Mä olen ajanut sen väliin monen kerran ja aina ihailen niitä tuulimyllyjä ja niitä on paljon. Ja se on outo, että niitä näkyy sieltä kilometrien päästä. Ne on täysin ongelmattomia, täysin äänettömiä, tuottaa valtavia miljoona omaisuuksia maanomistajille ja kunnille. Siis todellisia, siellä on ne isommat tuulimyllyfirmakunnat, niin nehän menee eurojankin jo ihan heittämällä. Sekös TV-ota sapetta. Eli ne antaa niin paljon rikkautta paikalliselle tasolle. Ja se on koko ajan kasvava. Koska kerran tuulimylly, kun se ensin se tienaa hintasi takaisin, ja sitten sä katsot tämmöistä, että 100% ilmaista energiaa. Se on ihan niin kuin meidän vesivoimalla tai meidän aurinkovoimalla tuo noin. Ne on kaikki jo
niin kuin periaatteessa enemmän tai vähemmän tienannut hintas takaisin ja sen jälkeen. Et esimerkiksi tämä koulun katolla oleva meidän aurinkovoimalla, se on joku, niin se on sitten 5 vuotta jo pyörinyt siellä. Se on tienannut jo puolen hinnasta takaisin. Eli siellä on takaisin, siellä tulee niin kuin luokka 20% jo tällä hetkellä niin kuin sijoitetusta pääomasta. Ja se harmittaa. Ne ei ymmärtää, siis se koko Saksan esimerkiksi, koko tämä teollinen ihme, miksi Saksa on Euroopan ylivoimainen talousjättiläinen ja aina vaan kestä ja pystyy. Mitä? Sehän maksoi esimerkiksi Amerikallakin noista Berner ja ties mistä tuonut, niin ihan Mersuista ja muista, niin ihan miljardikorvauksia ihan keksitystäkin syystä, mutta vaikka Saksa maksaa jatkuvasti Israelin ja kaiken näköisiä miljardeja ja tuhansia miljardeja, niin sillä on loputtomat rahaa, kun se saa, totta kai, kaikki sen sähkö on ilmasta, kun ne tulee vanhoista tuuli- ja aurinkovoimasta, mikä on hintansa tienannut takaisin. Se on täysin ilmasta energia, miten siellä on, ja edustaa kasvavaa potentiaalia. No nyt vasta alkava heräämä muukin Suomen kaltaisen jäärämaa, ei hemmetti, mehän jäätiin junosta. Hyvä niin, hyvä niin. Että jäätiin, et niin tuonoin, niin huomaa tämä. Eli tämä Yleisradion aamu, tämän päivän A-studio todella räväytti. Mä olin aivan huulipyörinen, että sanottiin suoraan, että tuulivoima on ylivoimaisesti halvin ja puhtain energiatuotantomuoto. Ja tulevaisuuteen täytyy sitä täytyy 10-kertaista Suomessakin. Ja aurinkovoimalla tulee hyvin vahvasti perässä, sanottiin siinä vielä näin. Eikä sanakaan ydinvoimasikailusta ennen. Se on kyllä, se oli kyllä näkemisarvo. Mä olen muuten nyt tässä tehnyt muutaman päivän jo, niin mä olen tätä atominpaluun elokuvaa tekemässä. Te näitte, mä pistin jo atominpaluun. Siitähän puutui paljon tekstejä, koska Supo sensuroi kaikki tekstitykset. Siinä joukko hiukan alussa, oliko se ensimmäinen 18 minuuttia tai joku tämmöinen. Ja mä olen teitä pyytänyt, totta kai turhaan pyytänyt teitä apua siihen, että jos joku lähettäisi mulle niitä tekstejä. Niitähän kyllä on Supon kirjoittanut sitä, että kyllä hän olisi kääntänyt paremmin. No eihän siellä tietenkään kukaan uskaltanut mitään tehdä. Kaikkihan pelkästään kumartaa nöyrästi Supoa ja TVOta tässä asiassa, eikä kukaan uskalla toimia niin tutkinta vastaan. Eli mä sitten niin sanotusti räjäytin pankin. Multa on tulossa nyt sitten siitä versio. Se on ensinnäkin, niin siinä on tässä uudessa versiossa, mitä mä olen nyt tekemässä, niin siitä tulee 100% kaikki käännetty suomeksi. Siellä on ranskaa, siellä on saksaa, siellä on englantia, siellä on puolaa. Jopa Japania ja Venäjäkin löytyy. Kaikki olen kääntänyt. Ja mikä parasta sitten, mä mietin pääni puhki, että millä tavalla saa tehty se filmi sillä, että kaikki suomalaiset näkee sen alusta loppuun asti, ja miten se voi tehdä sillä, että englanninkielikäyttäjät saa kaiken. Eikä se ole vielä tehty sillä, että siellä on, kun siellä on suomenkielisiä osia, niin on tekstitetty suomeksi ja dupattu englanniksi. Tällä vähän samantyyppisellä tekniikalla, kun mä sen yhden videon teille tuonne ja laitoin se oma alkuperäisvideo. Eli nyt ja kun, ja jos Supo suoja Jumala hyväksyy, niin se tulee tässä aika pian jakeluun tämä juttu. Mä olen sitä vuosia miettinyt pääni puhki, että miten se on teknisesti mahdollista. Siis kyllähän mä nyt sanotaan, että kun niin kuin Englanti esimerkiksi alkoi kääntymään jo siis aika monellekin. Tosi mä en ole kyllä saanut yhdeltäkään, en keneltäkään apua tässä englannin kielen käännöksessä. Ja turha kyselläkään, sen verran paskaa porukkaa on. Sen verran paskaa porukkaa, että en todellakaan. Niin kuin, että mä huomasin, että mitään vastausta ei siihen tullut. Siellä kyllä poliisit kirjoitteli vahkelassa, että kyllä minä olisin pistänyt paremmin ja kyllä minä olisin pistänyt paremmin. Ja siellä on joku vastannut, että ne on käännössä. Ei ole vaarasta pelkoa. Kukaan ei uskalla. Ei. En minä. Mä nuole vaikka TVO Raunon mukaan persvaa 5 kertaa mieluummin, kun autasi tämmöistä asiallista juttua. Eli se on niin kuin... Ja, mutta niin kuin mun tapaani kuuluu, että mitä mahdottomamman asia ette mun pistetä, niin sä varmemmin sen toteutan.
Mutta se tapa just nimenomaan. Miten mä sen teen ja kuinka mä sen teen. Ja nimenomaan niin kuin sanot, että esimerkiksi just tämä Puolan kääntäminen ja just esimerkiksi niin kuin Ranska, eihän sitä kukaan osaa eikä sitä kukaan ymmärrä. Niin siinä on haastetta. Saksa on myöskin hirvittävän vaikea. Siinähän on niitä kielikohtia aika paljonkin. Heikki Pekkanen, miksi pitäisi tehdä koko ajan maan alen rakennelmia, jos pääsisi muualle? Koko ajan maan rakenne. Aaron, kirjoita Googleen esimerkiksi tyhjöputki kerään ja perään vaikka kärkkäinen, niin saa lämmitettyä varaajan veden aurinkoenergia. Joo, pitää paikkansa. Se on vain joku 40%, kun se saisi aurinkoenergiakulma vuotuisesta lämpökulusta pois. Niin mä muistan semmoinen. Vuosia sitten oli esitys sellainen nainen, mikä teki tämän ja sanoi, että hän testaa sitä 40%. Heikki Pekkanen, miksi Ilari Kanninen Suomessa korruptio rehottaa veroparatiisien paljastukset paljastivat juuri ongelman. Poliitikot ja korporaalit vetävät kansaa kahville 10-100. Joo, ja se on mielenkiintoista, että siinä sanot, että Putinin korruptiot, mutta ei puolella sanalla sanottu, että Putin on tämä Fennovoiman, siis Pyhäjoen ydinvoimalan herra Kongi, kuningas. Ja koko tämä Itämerialta tämä merisotahankkeen valtauksen pääarkkitehti. Arja Nurminen, toivottavasti tuo sun kuiva yske on jotakin harmitonta sulla usein ollut, mutta nyt paljon. Joo, se on chemtrailokset johtu. Täällä Eurajoalueella pudotetaan sitä ihan, se on aina seluloosa. Se on ihan jatkuva, sanotaan, että ulos ei kannata mennä, kun niin kuin sanotaan, todella kannattaa välttää. Se on siis suora tätä juuret. Koko ajan sieltä tulee, se on sitä, kun mä kuvasin teille, niin tulee niin kuin lumisadetta koko ajan. Aina sitä tulee ihan miljoonia tonneja, sitä on kaikkialla. Jos te katsotte, siis missä tahansa Suomessa tämmöinen ihminen, kun se rupeaa olemaan tai yli 40, että se ei ole enää niin ihan virheessä. Kaikki yskii tällä kuin mäkin. Ja se johtuu nimenomaan tästä kemtraalauksesta. Siinähän on plutoniumia ja muuta sitten, kun vedetään elimistä. Kaikki ihmiset taistelee olemassaolosta. Kyllä, kyllä. Heikki Pekkanen, Taimaassa olisi kylmä yöaikaan pallolla. Ei ole mitään yöaikaan mitään kylmää pallolla, mutta kyllä esimerkiksi niin kuin Saharassa, niin siihen saattaa olla 5-8 pakkasia yöaikana, kun aurinko pyörii maapallon toisella puolella. Niin siihen kertoo se, eihän tämmöisessä mallissa, jos kaikki olisi tässä aurinkopyöristä osaa noin pienen rinkulla ja täällä on levyä, niin eihän se aurinko poistuisi taivalta koskaan. Siellä olisi 24 tuntia pahdossa koko ajan. Eihän se minkään katoa. Taivaalla kaikki näkyy. Kaikki kaukaisimmatkin tähden, mikä on tuolla sanotaan miljardien valovuosien päässä, niin niidenkin valo näkyy tänne näin. Jos me pyöräisi aurinko tuossa noin, niin eihän aurinko laskisi koskaan. Se on ihan naurettava tuo Heikki Pekkasen puhe. Reper Reijo, kyllä mä Tsiko 6 uskon, että Arnion syyttämisestä on paljonkin hämärä, mutta en sitä, että sulla asiasta varsinkaan mitään tutkimuspaperit olisi. Arni oli syyllinen. Hän oli ihan samanlainen poliisipaska kuin kaikki muukin. Illuminaattien satanisti, ihan täysin. Hänet vaan tehti sitten, kun joku täytyi uhrata, niin, ja kun hän söi omasta kuormasta. Hänhän söi siis muiden poliiseiden ja virkamiesten hallintoporukan korruptiokuormasta. Sen takia hän joutui niin vaikeuksiin. Nikoniemi hyvin selitetty. Heikki Pekkanen, Arta, pitäisi ostaa se Super Zoom-kamera. Mulla on semmoinen kamera, missä on 90-kokkeltainen zoom, ja mähän näytin teille, kun aurinko laski, niin tehän väität, että se saa zoomattua näkyviä. Eihän sitä saa. Sekin on täyttä paskaa. Eli heti, kun se alkaa silmillä näkymästä, ja vaikka aurinko olisi esimerkiksi maan puolitta jupoksi, niin sitä ei todellakaan saa ympyräiseksi siinä zoomamaan. Paitsi sitten sillä huijauskeinolla, kun mä näytin siinä yhdessä videossa, missä mä näytin, että kun se on riittävä sumea se aurinkopuolikas, niin sitten tuo yhtäkkiä pyörin. Mähän totesin tämä sama ilme silloin, kun tuli tämä aurinkopimennys. Mähän kuvasin sitä ihmettelen kovasti.
Mutta se on nimenomaan huijaus. Ja sen pystyy sitten, kun se kamera tarkentaa laite, siis siihen näkyy, että se on puolikas. Sikoro 66 todistaa, että Heini Lundström just vedin naamariin vähintään 15 tyrniä. Ei, ei, ei. Mä muistaisin, että oliko se 2 tyrnimarjo ihan maksimipäivä. Paperback, se on iso vaiva tehdä itse, mutta palkitsee kyllä, kun saan oikea tuoretta leipää. Joo, mähän olen tehnyt leipää jo vuosien ajan itse, tästä saaristolaisleipää. Mähän olen sitä videoitakin julkaissut. Täytyy taas muuten tehdä uudestaan. Nyt on loppumus taas. Moiskis, loiskis siltaa tytöt. Jaha. Mediamies, K-vitamiini on parhaimmillaan, jos se on luonnollista kasviperäistä. Ei, ei, eikö siis K... B-vitamiini, niin mutta sä puhutaan K... Niin, siis B-vitamiini nimenomaan vaatii sen elävä hiiva, jotta se pystyy imeytymään. Reper, jaha, tuolla on C. Mulla on super B-vitamiini, jossa kaikki B, mutta nyt otan elävän hiivan. Joo, siis elävä hiiva, mutta se täytyy muistaa tappaa, eli... Se on tämähän on se klassisin keino, että tekee sämpylöitä ja pistää uuniin ja syö niitä. Siis tekee ihan perussämpylöitä tuosta ihan viljasta ja sitten hiivaa, elävä rajamäen hiivaa joukkoja, paistaa sen ja sitten se kuolee se hiiva. Se on se yksinkertaisin. Mutta se sämpylö aika mittasanomaton makusta, niin siihen sitten tosiaan niin mä olen itse päätynyt tähän saaristolaisleipään. Muuta löytyy kyllä se resepti sieltä, miten se tehdään. Se, että se saa aika oikeaan makuiseksi, niin siinä on omat kikkansa kyllä. En mä vieläkään väitä osaamaan sitä ihan laajasti tehdä, mutta aika lähellä kuitenkin. Että se on tosi hyvä jo. Marjotta Merikivi, mä teen vaaleen leivän itse aina välillä. Joo, juu, siis pullaa, kakkoa, pullaa, ihan näitä. Ihan, ei siellä ole väliä, mitä se on, mitä viljatuotetta, kunhan se tehdään siihen elävä hiiva. 100% ihmiset, ei juu, mä pistän kuivahiva, eli sitä tai soodaa tai jotakin vastaavaa paskaa sinne. Se kummoa sen koko hyödy siitä. Ei, vaan nimenomaan ihan aito elävä hiiva sitä. Sitä ei myydä sitä, onko se nyt, mä en nyt muista, oliko se 50 gramma paketti. Sitä ja ihan ilmasta. Sitä. Mediamies KC, sinkki kannattaa ottaa saman aikaan. Joo, tuokin on tuo sinkki, magnesiumi, ne on vähän semmosi. Mullakin tuli sillä, että mä otin sitä liikaa ja mä huomasin kyllä heti, että ei elimistä tykää. Sinkki on ehkä vielä semmoinen, mutta magnesiumi mä ainakin otin itse liikaa, huomasin, että niin kuin tavallaan kokeilin sitä, niin huomasin, että kyllä tuli aika kaikkea rajaa vasta, että alkaa elimistä protestoimaan, ei enää magnesiumi. Vegamite en ole vielä kokeillut, mutta marmite on hyvä, ovat tiemä tosi samanlaisia. Siis jos sä sanoit, että se on hyvä makusta, niin siis tuo on niin karmiva tämä vegamite. Tämä on siis aito Australiasta tuotu. Ja tätä myydään jossakin, ihan saa isoja purkkeja, kun ostaa sitä. Mutta tämä on niin kuin... Tämä on tapettua elävää hiivaa tämä aine. Ja tämä on niitä harvinaisia teollisia tuotteita, mitä pystyisit syömään hiivaa ihan sinänsä. Ja mä ymmärsin, että mahtaako tämä oli joku kaljan sivutuote tämä. Mutta mun mielestä tässä on tämmöinen eukalyptyksen maku. Se on joku semmoinen ruokatuotannon jäte, mikä pilat, niin kuin käsitellä hiivalla. Molskis, loiskis, eli mikä se tuossa on jo sitten? Marmite. Mä taidan pistää se tuohon ylös. Se on mielenkiintoinen. Se voi nimittäin olla vähän parempaa. Täytyy tähän tutustua. Joo, kiitoksia swingistä vaan. Täytyy pistää tuo ylös. Argiini haisee, maistuu ihan. Mitä tämä? Morskis, loiskis. Mikä?
IF Mar... Mikä se on? L Markini haisee, maistuu ihan vehkeelle. Joo. Tsiko 66, Reper Reijo, OK, luotan suuhun, laitan jonkin muun kanavan videokommenttiin. E-mailin lähetän sulle, jos haluat. Jaakko Juhani, minkä kanssa sitä vegamittia käytetään? Sitä levitetään kuulemma ihan margariin, siis niin kuin hillon kaltaisesti leivällä. Ja sehän on niin kuin fyysisesti, sehän muistuttaa ihan tota mämmiä. Mutta tosiaan sitä ei voi syödä sillä kuin mämmiä lautasella, vaan sitä on tosiaan tämmöinen pikkainen pala päivässä. Ja se syödä hyvin nopeasti. Maistuu se sen verran pahalta. Mutta mä pystyn syömään noiden puolen kilon purkia. Tiedän sanoa, että moni ei sitä tee. Reperi jo minkä kanavan. Maldamies. Mediamies K. Suomalaisilla on paljon D, jodi, B, Q, 12 puutosta. Eikö B? Siis B, 12 puutosta. Monen elämä muuttuisi, jos alkaisi vetää noita, jos on vaikka masentunut. Pitää muuten paikkansa. Siis se, että mä olen kuin Duracell-pupu, niin se johti just tästä B-vitamiinin käytöstä. Siis elämähiivan käytöstä. Se on vaan semmoinen. Eikä se on hermovitamiini tuo B6 ja B12. Ja sen takia kaikki ihmiset on ADH, eli ei pysty niin pitkäjänteiseen työskentelyyn. Niin kuin esimerkiksi tämäkin mekellä, niin kuin mä tosiaan atominpalun pistä yksi niin kuin tuhannen päreiksi alusta loppuun asti tekstittää ja kääntää. On mielipuolisen iso projekti ja kestää päivästä toiseen. Mutta mulla on kyllä sitä ytyä noista B-vitamiinista ja hiivusta. Ravintohiiva on hyvä B-vitamiinin lähde, ollut hiiva, hiutaleet ynnä muut. Joo. Siis ollut hiiva, hiutaleet. Joo. Tämäkin on mielenkiintoinen kontakti tämä. Ei ole tullut mieleen. Pitäisi senkin juuri. Tosi oluthan on paskan makusta ja maistuu kuselle, mutta ehkä ne hiutaleet ei ole ihan, niitä ei varmaan paljon tarvitse syödä. Ehkä se oluen maku siinä ei lyö, en tiedä, todennäköisesti lyö kyllä. Roxnet Helsingistä saa kämppägalleria pohjakerroksista sijaitsevasta herkkukaupasta, jossa myydään enimmäkseen jenkkiherkkuja. Mutta myös aitoa australialaista vegamiittiä on tarjolla. Sinne! Kyllä mäkin heti ostaisin, jos kaupassa näkisi, mutta mä en ole, ja mä olen tilannut ja kysynyt. Ja se on todella, eikä sitä edes tunnisteta vegamiittistä, ei, se on todella harvinaista. Voisi olla tota, että jos onkin marmiten. Se voi olla marmiten juuri sen takia, että jos on niin kuin paremmin makuista ja marmiten. Täytyy ottaa selvä. Herra Phantom, näin on kurttu. Heikki Pekkanen, vesi ei pallossa pysyisi, jos kiertää oma akselin ympärissä 1600 km tunnissa. Totta kai se pysyy. Niitähän on tehty kokeita avaruudessakin, mihin muodon vesi ottaa ihan painottomassa tilassa. Sehän meni heti pallolle. Saatika sitten, kun siellä on keskellä tosiaan tämmöinen massa, mikä vetää sen puoleen. Mä en muista, mikä sen linkoamisvoiman osuus on. Se oli joku ihan muutaman prosentin osa veden painosta, mikä se uloslinkoamis, jossain päivän tasolla. Ja sehän on niin kuin semmoinen, että jos ajattelee, esimerkiksi kun kuu tulee päälle, niin kuu nostaa vetovoimallansa vettä ylöspäin 6 metriä. Aina sitten kupla siihen kohtaan, missä kuu. Sehän on kanssa yksi semmoinen asia, mikä kertoo, että maa on pallo. Eihän vuorovesi-ilmiötä eikä flat-teoretiikka pysty selittämään millään tavalla. Voi nyt hypähtyä taas paljon. Reper Reijo, Kurttu Finna, Vapaamaa, ota jos oot tuota mieltä.
Jaha, tuolla Kurttu Finlandin Reper Reijo, koronarokotteen kannattaa ottaa, kaikki tehohoidossa tällä kertaa olevat on rokottamattomia. Joo, varmaan pitää paikkaskin. Varmaan pitää paikkaskin. Eli kyllä se tietenkin selvä homma on, että rokottamattomuus altistaa enemmän kuin rokotta. Sitähän varten näitä rokotteita olemassa, ettei tartuisi. Mutta se on kuitenkin sanottu, että nytkin vaaditaan kolminkertainen rokotus, ja sehän kertoo sitä, että se yksinkertainen rokotus eikä oikein kaksinkertainen rokotus toimi. Ja sitten siinä on vielä tämmöinen juttu, että kun sä rokotteen otan, niin sun täytyy melkein joka toinen kukos ottaa uuden. Eikä sen rokotteen vaikutus on hyvin marginaalinen. Sikokuus, Reper, en tiedä juurikaan aseista vastaan vanhemmalla iällä niihin kiinnostuisi herännyt. Kyllä aset on perseestä. Reper Reijo, Siko, en tarkoittanut aseita. Tom Jones, 2 viikkoa rokotteen jälkeen lasketaan rokottamattomaksi, vaikka jos joudut sairaalaan. Miksi? Että saadaan vähennettyjä tilastoja. Väärennettyjä tilastoja. Ja kun se rokote on niin tehoton, kun se ei vaikuta kuin muutama. Siis sehän sanotaan ihan virallisesti, niin 3 kuukauden päässä on täysin hyötyä. Vaikka sinä 2 rokotetta ottanut 3 kuukautta sen jälkeen, niin siis se on ihan älytöntä tämä just. Ritva Virveli, tätä mä en ymmärrä, miksi muut ihmiset tuputtaa tota rokotetta. Eiköhän se ole kaikkien ihmisten oma asia, että ottaako se vai ei. No ei se ihan näin ole. Eikä sehän lähtee tästä hysteria luomisesta, että rokottamattomat lisää riskiä ympäristöön. Sehän on se lähtökohta, millä ihmisiä pakotetaan ja luodaan tämmöistä painetta. No mä olen sitä sanonut, että eihän se rokote sinänsä mitään. Tusina nuhaa suolapiikki. Et sinänsä siinä suhtautuminen on niin kuin tällä tasolla. Et mulle ei niin kuin aiheuta puoleen eikä toisen, mutta mä olen kuitenkin kaikki sanonut, että minä en itse ota rokotetta, eikä mulla ole mitään kiinnostusta ottaa. Miksi mä otaisin sen tämän rokotteen, kun sillä ei ole mitään merkitystä, siis niin kuin tehollisesti. Sehän ei suojaa kuin parhaimmassa tapauksessa, kun jollakin 60-70% todennäköisyydellä. Ja siksi toisiksi se on muutamassa viikossa ja muutamassa kuukaudessa täysin tehota muutenkin. Kalaan mukainen ilta, onko Arto ottanut muuten rokotetta? Mä en todellakaan ole edelleenkään ottanut sitä. Ei mua mikään kynnys olisi ottaa sinänsä. Siis. Ei se mulle niin kuin aiheuta kesä ja talvea. Mutta mä en koko koronahysteriahan mene mukaan muutenkaan. Mua ei niin kuin kiinnosta hevopaskaa sinänsä koko koronahysteri. Sehän ei niin kuin tapa mitään eikä se tee mitään ihmeellisiä. Kyllähän tuo kuuluu juttu, että joskus tein, juu mä kuulin. Oliko se velipoika, kun sanoi, että, juu, että nyt on koronahan kuollut, oliko se nyt yhtä paljon ihmisiä kuin Espanjan tauti, että 50 miljoonaa ihmistä on kuollut jo kuulemma koronaan. Mutta sitten tuli toiselta suunnalta sanoa, että juu, mutta rokotteessa on kuollut jo 300 miljoonaa. Siis tämmöistä skeina ja paskaa heitetään vuoron perään. Todellisuudessa Suomessahan on se, että oliko se nyt, että miten se nyt meni, että oliko se nyt jotenkin tällä, että oliko se nyt sitten 100 ihmistä on kuollut koronaan ja, eikö siis luokka joku tämmöinen, 1000 ihmistä on kuollut koronaan ja 100 rokotteessa, joku tämmöinen suhdeluku siellä vissi, tai tämä hetki suurin piirtein elää päivävalossa. Chico 66, jos Repel on tuttu laji, Repel on tuttu lajikin. Joo, sehän on tämä, mikä se nyt oli, oliko se roisto vai mikä se on. Rikus Salo, itselläni on 90... mahdollisuus selvitä koronasta tilastojen mukaan, joten 99,9986% mahdollisuus selvitä koronasta tilastojen mukaan, joten mieluummin sairastaisin sen taudin. Olen 1,5 vuotta yrittänyt sitä saada, ei ole onnistunut. Joo, siis kyllähän se, mä muistaisin, että oliko se, miten se sanoitte, se on joku luokka 2% suomalaisista, on sairastunut kuulemma tähän koronaan. Ja niistäkin niin kuin suurin osa on sanonut, että se on todella harvas, miltä tulee erikoisongelmia siitä. Että tavallinen tusina on showhot. Reper Reijo, niin on teillekin. Kurttu Finlandin Reper Reijo, otin jo perjantaina, kävin ottamassa toisen rokotteen, suosittelen sinullekin. Joo, kyllä munkin kaikki sukulaiset on rokotuttanut itse, ei siinä mitään ihmeellistä ole.
Että en mä niin kuin yhtään kammoa, vaikka ihmisen niitä hakeekin. Mutta niin kuin mä sanon, aina sanon, että kun valtio pakottaa ja sitten tehdään tämmöinen keppihevonen, niin mulla alkaa heti kello kilisemään. Tämä ei ole ihan sitä, miten se meillä kaupataan. Ja niin kuin mä sanon, mä itse henkilökohtaisesti, mä olen 3 kertaa elämän aikana meinaa kuolla suoraan, niin käytännössä penisilmipiikkiin. Niin mulla on tietty kriteeri siihen. Ja itse asiassa se ei ole edes penisilmipiikkiä, vaan ne oli normaaleja tämmöisiä erilaisia rokoteita, mitä annettiin. 3 kertaa meinaa kuolla. Ei oikein. Ja silloinkin, kun mä viimeisen kerran, mä sanoin, että mä lähden vaikka kävelen pois Porin sairaalasta 50 kilometrin päähän kotiin, niin mä en teidän piikeä suostu ottamaan siihen. Ja kyllä ne sitten jätti vaan antamatta. Todella niin se pakotus oli kova. Sikua 66 repeää. Satu Huotari, kuulin tänään, että Pyhäjoki ei saanut lupaa aloitukseen. Onkohan tämä totta? Vau! Satu Huotari, kuulin tänään, että Pyhäjoki ei saanut lupaa aloitukseen. Onkohan tämä totta? Wow. Tätä uutista olisi nyt kiva kuulla. Tämä nimittäin viittaa nyt siihen, mitä tänä päivänä A-studiossa sanottiin, että tuulivoima ja aurinkovoimalla on ne keinot rakentaa Suomen energian jatkossa. Oho! Seppo Vainio, Leverin uusi kaveri Tapsa hehkuttaa pienosydinvoimalla, että ydinvoima on ainoa ratkaisu tulevaisuuden energian ratkaisuun. Joo, varmaan näitä paskiaisia ujutetaan ja uitetaan sinne. En yhtä ihmettele. Raha puhuu ja paska pahaisee. Näinhän se homma menee. Siinä on vaan semmoinen juttu, että näitä pienosreaktoreita ei maailmassa kukaan tee. Ja niiden pienosreaktoreiden tekemä sähkö, jos ydinsähkö on 10 kertaa kalliimpaa, kun tuulivoima, niin nämä pianosreaktorit, plutoniumreaktorit, ne on ainakin 20 kertaa kalliimpia. Siksi tosiaan ne on laittomia ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta kyllähän rahalla ostettua saa, niin kuin sanotaan, tämmöisiä lopparit ainakin. Onhan tämä Huhtasaarikin hyvä esimerkki siitä. Heikki Pekkanen, ei aurinkoa voi puiden takaa saada näkyviin, vaan meren rannalta. Sen pitää saada näkyviin ihan mistä tahansa kohta, koska teidän mallissa, kun aurinko pyörii täällä näin, niin sen tarkoittaa sitä, että aurinko ei laske alle 45 kulmaa maahan nähden teidän mallissa. Eli aurinko pitäisi hävitä yhtäkkiä keskelle taivasta, eikä kadota sinne horisontintaan, niin kuin se aina meni. Te ette pysty selittämään vuorovesi-ilmiöt, ettekä esimerkiksi sitä, että miten aurinko pimenee kuun taakse. Koska teidän mukaan se ne pyörii niin kuin näin kiinni, liimattuna läpyskänä tuohon lasikattoon vaan. Miten ne voi yhtäkkiä olla sillä, että kuu peittää aurinko? Anon 7, että Arto ei ole vissiin koskaan viitsinyt katsoa kunnollista flättärikamaa. Siis mä en ole koskaan nähnyt, siis flättäri on aina ominaisuus, että ne ei ensinnäkään keskustele mitä, ne ei perustele väitteitä, ne ei demoa. Ja ainoa selitys, mitä on, niin sitten tuo jonkun raamatun tekstin. Heidän tulkinnan mukaan tässä raamatussa sanotaan näin ja näin. Tai jotakin vastaavaa hömppää sieltä tulee. Mutta niin kuin sanoit, että tämä Jatska on ehkä lähimpänä semmoinen flattateoreetikko, minkä kanssa edes jotenkin pystyy keskustelemaan. Mutta Jatskakin vetosi siihen sitten, kun hän ei oikein tiedä ja hän ei oikein ymmärrä, miten se flattateoria toimii. Mutta hänkin ihmetteli sitä, että miten tosiaan eteläisellä pallonpuoliskolla tähtitaivassa ei ole yhtään tuttua tähtiä verrattuna pohjoisen systeemiin. Koska kerran flattärimallissa pitäisi olemaan kaikilla sama taivas täällä päällä. Mutta hänellä oli mun käsitteeksi sen intialaisen isän puolelta se herkkyys siihen harhakuvitelmaan tullut. Nettijuntti täällä onkin sellainen, antaa kaikkien kukkia tunnelmaa huomaa. Juu, Arto ei ole mikään tiukkopipo, enkä ole just nimenomaan, juu. Olen vissiin huomannut, että täällä ei paljon ole morelointia, joka tapahtuu ilmeisesti muunkin. Mulla nyt on mun sitten 3 moria täällä olemassa ja ei ole paljon niin intoa sitten ollut heilläkään toimia. Mä en nyt sitten itse 4. morina
joskus jotakin röyhkeämpiä poliisijuttuja, mutta esimerkiksi niin kuin tänä päivänä, niin ei ole varmaan yhtä nähnyt otetun pois, ainakaan itse ottanut. Heikki Pekkanen, vapaa energia vapauttaisi ihmiskunnan kaikista. Vapaa energian pelkkä, tai siis on pitkälti illuusio, eli nämä Tesla ja nämä, niin nehän oli huijareita. Teslahan teki atomivoimaloita. Ja on olemassa kyllä ihan aitojakin vapaa-energiasysteemiä, mutta niistä ei puhuta koskaan. Casimir-efekti on esimerkiksi yksi semmoinen. Ja sitten on tämä saksalainen Greivi, kun teki se systeemi, missä hän niin kun lähetti vaijerinukkahan, niin kun vetypalloja, radionpalloja, millä hän pumppasi suoraan ilmasfäärikentältä energiaa. Casimir-efekti on semmoinen, millä saadaan jopa suora atomi purettu puhtaaksi energiaksi. Mutta nämä vapaa-energia-ihmiset, kun puhelee näistä jutuista, niin nämä ei koskaan tuo esille näitä aitoja ja toimivia. Ja esimerkiksi Rossin nikkelipolttosysteemi. Mutta ne on kanssa tapuja, niistä ei koskaan vapaa-energia-ihmiset keskustele sanallakaan. Mä olen ainoa, mikä niistä puhelee, enkä saa koskaan niin minkäänlaista kaikua tällä hommalla, koska kerran nämä vapaa-energia-ihmiset, niillähän on semmoinen yksinkertainen ajatus, että odotetaan vaan, niin kyllä meitä tulee kaikki niin kuin Manulle illoinen. Mä olen sitä sanonut, että miten hemmetin järkkisen tässä loputtomassa odottamisessa, kun ostakaa ne oma aurinkopaneelit tuonne takapihalle ja rupeakaa tekemään ilmasta vapaa-energiaa suoraan aurinkopaneelista, kun se ei ole sen kummallisempi. Tehdään taas. Eikä siinä on tarkoitus vaan lamannuttaa ihmiset, että jääkää odottamaan ja odottakaa. Sitten ostata jostain intialaiset huijarilta näitä vapaa-energiageneraattoreita, missä sitten yhden kilowatin sähkömoottori pyörittää 2 kilowatin generaattori tai jotakin vastaava höpö juttu. Idea vaan se, että pyritään, mikä tahansa muu käy, kunhan se ei ole toimiva ratkaisu. Se on niin kuin näissä ihan leimallista. Eikä nämä on suora poliisiohjelma toiminta, ja niillä on tarkoitus nimenomaan passivoida. Ihmiset pettyy näihin. Voiko hän nosti tonnilla tuon Intiasta vapaa-virtageneraattorin, kun se ei toimi. Siinä oli varmaan joku vika. Jördis, Satu Huotari, koko rakentamista koko ajan tehnyt ilman lupaa, että tulisi voimala, taitaa tulla uusi jukupark. Joo, se on mielenkiintoista tämä Pyhäjoen laitos. Sillä ei ole ikään annettu mitään lupaa ja sitä on tehty vuosikausia. Se on vähän niin kuin kaikki ydinvoimahankkeet, ne on kaikki rikollisia. Jaakko Juhani, Heikki Pekkanen, synnin kahleista. Midas Tous, Edu, huomenta, Edu, Helti. Joo. Satu Huotari, Seppo, kyllä varmaan kun Otaniemessä opiskelee, siellä ei muuta energiaa tunneta. Ei todellakaan Otaniemessä tunneta mitään muuta energiaa kuin atomienergiaa. Reper Reijo, tarkoitat varmaan tuore hiiva. Niin mä sitä sanon, just sitä tuore hiiva, eli ei sitä synteettistä paskaa, mitä kaikki leipihin pistetään. Sehän taitaa olla leivinpulveria lähinnä, mä tein, mitä niihin pistetään. Vaan nimenomaan sitä, mitä Myyräsimottissa kilopaketissa. Niitähän mäkin ostan niitä kilon pakettia ja silppua ne palasis. Sehän maksaa vahtakin euro kilo maksossa hiiva. Se on tosi halpaa. Luikaus, LK, moikka. Sikko 60, täytyy myöntää, että etten osaa leipoa, mutta tässä iässä on syytä sekin taito vielä opetella. Saa halvemmalla leivät ja niin edelleen kahvipullot. Joo, siis mulla oli ihan sama juttu, enhän mäkään leipoa. Mäkin rupesin vasta leipomaan luokkaan vasta 60 täytettyä, niin ihan käytännön pakottamaan. Reper Leija, luulin kuiskausmoro, koska tulee uutta Tuomas Kela-video. Oho, Arja Nurminen, useimmilla on puutosta esimerkiksi B12, joo. Sitä kun saa vain esimerkiksi maaperästä, on hyvin tärkeää myös muiden B-vitamiinien vuoksi ottaa niitä, vaikka purkista auttaa monen. Joo, mutta mä en nyt korosta vielä kerran. Ei, se B-vitamiini mene irtoa purkistakaan. Eli se on se ongelma, ydin on se, että tarvitaan elävä hiiva, mikä siis ikään kuin välittää sen elimistön. Se kaksinkertaistaa B-vitamiinin imeytymisen. Ja sen jälkeen, kun syödään elävä hiiva, niin sen jälkeen sä saa sen B-vitamiinin ihan arkisista, sanotaan tommoista ruisleivistä ja muista lihoista ja muista. Ja nettijuntti Levelillä oli taas markkinointihenkinen lähetys ja heti Akin
miten lakiapu mainoksen jälkeen ei aitoa, vaan pelkkää 50 mainostamista, 5D-mainostamista kirjan kerran näemään nykyään. Ennen oli sentään eri. Mä olen kuullut aika paljon, aika moni on ruvennut pettymään siihen. Ja kyllä jos tosiaan Levelikin ottanut porupohjan atomikiimas ja loppari, niin kyllä täytyy sanoa, kyllä ei vaikuta hyvältä kehityssuunnalta se, mutta raha puhuu. Roxnet Veke Mite on australialainen levite, joka valmistetaan oluen valmistuksen hiivajätteistä. Silti sitä syödään leivän päällisinä lähinnä Australiassa ja Uudessa-Seelannissa. Joo, mä ajattelin, että tuo nyt pitää ihan paikkansa. Joo. Eikä tuokin purkki, minkä mä näytin, se on tuo suora tuotto Australiasta. Rocknex Vegamitteen kehitti vuonna 22 tohtori Myrn. Jaa, katsotaan, joo. Hyvä, että tulee vähän taustoja. Janne Kajane, katso Kärkkäisen nettikaupasta. Wow! Ai! Kärkkäinen, pistetään sitä ylös. Joo, katsotaan. Mä olen tätä omaltakin monessa kauppaassa yrittänyt, mutta ei lainkaan. Hyvä vinkki, Janne Kajander. Jörde Kaskun ei Ötger keksinyt pizzat ja vitamiinit. Anne Linden, moi! Tulin hetkeksi tänne, mitä jäpät. No, hieno kuulla Annekin. Kovasti vaan odotella sitä Anne ensitriuffia esiintymistä. Live-esiintymistä. Jani O. Isäntä. Niin kyllä, kun katsoo vähän erilaisia dokumentteja, ei valtavirran. Onko sinulla muuten annettua WhatsAppi? Se kannattaa hommata. Se on nimittäin semmoinen, että siitä saa ilmoitettua noin, niin puhelimetkin hoidettu. Se on muuten ylipäätänsä WhatsAppi, niin jos on hiukankin ongelmia isommilla puhelinlaskuilla. Ihmisillä on semmoinen tapa, että puhutaan tutkaus. Niin WhatsApp on hyvä systeemi. Vaihtakaa WhatsApp-osoitteita keskenään, kun siis saa periaatteessa ilmaiset puhelin. Säästä kyllä äkkiä. Jani O. Isäntä, niin kyllä kun katsoo vähän erilaisia dokumentteja, ei valtavina, ei se kuinka kaikkiaan huijattu uskomaan helocentriseen järjestelmään 1500 vuoden kartoista on alettu jo poista alueita. Niin siis mikä moi on valhettakaan flat-teoria niin kuin näissä karttamalleissa. Eli tämä klassinen NASA-malli, se on se toimiva, ei siinä ole mitään ihmeitä. Ei saa tehtyä semmoista tähtitaivasta, missä pohjoisessa pysyy pohjan tähti ja etelässä eteläristin paikalla. Millään muu keinoa pyörivällä pallo. Eikä tänne napojen, pyörivän pallon napojen yläosa jätä keskipiste, mikä liikkuu. Ja tästä alapuolon kanssa toinen keskipiste. Kaksi paikkaa, mikä liikkuu tähti taivaalla. Anssi Unelma, hauaka kommentti. Jaakko Juhan Vegamite Kärkkäinen. Joo, kyllä. Anssi Ulmalla, hauska. Jaakko Juhani, jaha, kirjoitin tänne. Sä tuhoitai Jordis, no niinpä tietenkin lupa-asiat ei koske. TV ota, kiva jos tulee joku. Niin siis Pyhäranta, siellä on kyllä paljon, siis Pyhäjoella, se on venäläinen, se on Putin, se ei ole ihan suora TV-projekti, mutta sama henkisiä ne kaikki on, on se sitten Fortumin ydinvoimalat Loviisassa, Olkivarulaitokset tai Pyhäjoelaitokset. Mikään normaali järjellinen ei niissä päde. Voi taas päättyä. Ei voi taas sitä niin paljon. Tom Jones, otanko kokeellisen geeniterapiapiikin vähintäänkin 2 shottia sen jälkeen tehosteen 6 kuukauden välein, etten saa normaaliin kuukausiflunssaan verrattavaa virusta?
Tämä on ihan komppaampaa vahvasti. Tästä on nimenomaan kyse. Tästä on nimenomaan kyse. Se on tosiaan kokeellinen piikki, varsinkin niissä ensimmäisissä piikissä oli tiettyjä ongelmia. Ei mitään isoja ongelmia, mutta jonkin verran ongelmia. Et sinänsä siis vaaraton piikkihän se on. Mutta tosiaankin tämä, mitä tässä sanoit, että miksi vaarantaa. Ja ajatakaa sitä, että ihmisiä, jos me joudutaan ottamaan nyt 3 tai 6 kuukauden välein, ajatakaa seuraava 10 vuotta, niin teihän joutuu ottamaan 10 jotain piikkejä. Ja periaate on se, että kun rokotepiikki ottaa, niin jos se menee esimerkiksi suoneen, tai siinä menee mukana ilmakupla tai joku tämmöinen, niin se on kanttuvei suurin piirtein saman tien, koska se jakautui silloin väärin. Että nämä kuolematapaukset ja muut, niin ne johtuu yleensä siitä, ei ne johdu itse sitä lääkkeestä, vaan sitä tavasta, miltä tavalla se virheellisesti törkitään ihon sisälle. Epäpuhtauksia, vanhentuneita eriä, kaikennäköisiä tämmöisiä ongelmia siellä, kuinka paljon. Jälkitulehduksia. Heikki Pekkainen, mitä kuuhan tekee vuorovedet? Niin siis kuu, se nimenomaan, että kuu, jos selitetään, että kuu on 80 kilometriä, niin ne pelkkä postitarra vaan tuolla lasikuupoissa, niin sehän ei, semmoinenhan ei vedä vettä, mutta se todellisuudessa, että kuun alla vesi on se aina 6 metriä. Seuraan, sehän kertoo sitä, että ja se seuraa nimenomaan maailma halki, se vuorovesi, ja siellä on aina kun kuu on, aina kun vuorovesi on ylhäällä, niin on kuu tai aurinko tai molemmat päällä. Kuu tekee se vielä isomman, se vuorovedon, koska kuu on paljon lähempänä kuin aurinko. Rynä, mitä onko Artsista tullut pesun kestävä flätteri? Edelleen ei ole tullut. Reperreijo, tsikoa, minkkejähän ne alkaa kanssa robottaa? Joo, tämä on mielenkiintoinen, nyt ne on siirtynyt eläinkuntaan, joo. Ja koirat ja kissat tattisi robottaa kanssa vastaan kuin. Sinänsä ymmärrettävä, totta kai se virus tarttuu elukoihin ja lemmikkejä kun ovat, niin sitten nämä hoitajatkin sairastavat. Siinä mielessä ymmärrän kyllä. Siellä on Soirin nuotiolla, peukkuja. Soidin. Sikoa 60 repeä juu ja se on mielestäni päättänyt. Joni, siis tuo biisi on Australiassa. Bannattu, mitä? Oho, ryhmä, miten pallomalleissa voisi olla niin sanottua ulottuvuuksien päällekkäisyyttä? Totta kai, eihän flat-mallissa, missä on 2D-dimensio, jos kaikki menee paperin pinnalla, vaan niin totta kai, jos ollaan kolmiottaisessa pallomallossa neutronikassa, niin sehän on eri etäisyyksistä ja menevä lomittaja, eli mitä sattuu. Tai hyvinkin tarkkaan tietyn kaavan mukaan. Heikki Pekkanen, Fennovoiman tavoitteena on saada Hanhikivi 1 voimalaitoksen rakennuslupa kesään 2022 mennessä. Yhtiö arvioi, että voimalaitoksen rakentaminen alkaisi kesällä 2023. Kun tosakin meni sitten vielä vuosi, kyllä on seinähullu hanke. Ei niinku mitään järkeä. Mami K, hieno tunnelma. No, toivottavasti. Nyt vedettiin aika hyvä pohja, se on taitaa vissiin 220 kattoja parhaana, mikä yllätti mun ihan täysin. Mä en edes mainostanut tätä juttua. Oblama, minkä muotoinen maapallo on? Siko 66, kyllä Repe puhuu faktaa, niin se on. Repere, Jaakko, Juha, Joni. Flättäri tekee testin ja ihmetteli, miten maapallo olikaan kaarevuutta. Laserilla tekivät testin. Joo. Näinhän se menee juuri nimenomaan. Sehän on sillä tehty, että sehän on periaatteessa, mitä mäkin olen nähnyt, niin hän tekee just näitä, että pistetään laseri vaakittaa ja näin, sitten se järven selälle. Ja sitten ajetaan paatilla ja siellä on suurin piirtein joku tänne valkoinen seinämä pystyssä. Ja sitten katsotaan, kun se laseri nousi siinä. Kyllä. Se näkyy näin yksinkertaisesti jo. Sen kummallisempaa testiä, näitähän on just nimenomaan. Ja se nousee koko ajan, mitä kauan menee. Totta kai, kun kaarevuus vielä. Ja tästä varmaan tämä kaverikin puheen. Roxnet emeritus professori Olli Ruuskanen kyseenalaista jatkuvan käsidesille lotraamisen enemmän haittaa kuin hyötyä. Ihan alle viiva.
Mulla on yleensä se, että kun kädet on likaiset, niin sillä käsidesillä on tietenkin hyvä vähän, kun menee johonkin ruokakauppaan esimerkiksi. Mutta en mäkään kyllä lotraa, en todellakaan. Jaakko Ihani, aika moista. Janne Kajander, hyvä yötä. Oho, Niko Mallikas. Oboluomova telakettu muotoinen. Netti Juntti, Jatska on kyllä 100-prosenttisesti kokonaisen, mitä? Prosenttisesti huomaisen meemin rumon pauluissa. Kuanoni vissi. No niin. Siko 66, se on KU, ihmiselle ei kelpaa, niin työnnetään ne eläimiä. Ja mutta ideahan on tietenkin se, että kun eläimis on sitä ja ihmiset koskettaa, se on ihan tämmöistä, johonkin ne kalliit investoinnit täytyy saada piilotettua, että Siko on kyllä ihan oikeassa siinä. Mami Tesla ilmeisesti murhattiin arabien toimesta. Kyllä Teslan tappoi ydinvoimateollisuus, niin kuin kaikki muutkin nyt tämmöiden poliittisen murhan pääsääntöisesti. Ei siihen mitään arabi puuttunut. Tämä oli nimenomaan se ja suora ydinvoimateollisuuden loppuus. Vähän niin, ja näitä murhia, mitä TV:kin harrastaa jatkuvasti. Jaakko Juhani, hyvät yöt Janne. Repelle jo Arto mielipide tarha minkkien rokottamisesta koronavastaan ja mahdolliset perustelut myös. Kyllä se selvä homma, että jos virus tarttuu ihmiseen, niin kyllä se todennäköisesti tarttuu minkkeihin. Ja sitten just nimenomaan, että jos minkkeissä on se korona, niin se leviää siellä ja sitten hoitajat sairastuu ja se menee taas sitä kautta. Että ymmärrän kyllä tietyllä tavalla se, mitä sinänsä siis järkehän ei rokottamisessa ole, koska ne rokotteet tuntuu olevan ihan tehottomia. Nämä on suolapiikkiä käytännössä. Että se koko se koronasekoulu, niin mä odotan kokuuta nousevaa sitä, että sitä lakataan mainostamassa. Niin sitten se loppu, kun häviää kun kana lentää. Heikki Pekka ja tuo Joni, natsit teki Neuvostoliiton tiedustelun mukaan 2 atomikoetta. Niillä oli kaapatut piirustukset natseilla ei ollut rikastettua uraania, joten räjäyttivät 6 miljoonaa elektronivolttia. Natseilla oli useitakin pommeja, ne tekivät suomalaisten kanssa. Täällä muun muassa Pyhäjärven rannalla tehtiin, oli se Kokkolassa, Torniossa, Helsingissä. Niitä oli laitoksia täällä pysin pitkin. Siis koko atomipommi juttu. Kukaan ei osannut tehdä 45, tai siis vielä 45 tultaessa atomipommia kuin saksalaiset. Saksalaisethan oli tehnyt niitä jo vuosikymmeniä etukäteen. Ja jenkit varasti ne sitten, ne suomalaiset ja saksalaiset tekemät pommit, Nagasaki ja Hiroshima pommit. Esimerkiksi tämä Alamos ei saanut mitään aikaiseksi. Yrittivät kyllä, mutta ei tullut. Joni, pommin uraani sydämeen. Mikko Maalikko, toissa päivänä satoi ilmassa jotakin viden lumen näköistä, mutta ei satanut ollenkaan. Juu, se on nanosellulossa, kentraalaspaska, millä plutonimme pudotetaan. TV on vuotamaan 3 tonnia vuodessa, jokainen reaktori vuotaa. Sitä plutonimia pumpataan nanoselluloosalla alas, kemtraalassa kalustoon. Jördis, niin peset alkoholilla kaikki hyödylliset bakteerit käsistä ja anna täysin puhtaan taulun ympärillä oleville bakteereille. Se on ihan totta. Netti Juntti, eikö se ole sama tappaa ne minkit koko ajan? Se tauti tartu enää turkiksesta. Ei piikki mitään tapaa, piikkihän pelastaa. Joni, oli historiakanavalla ohjelmat B2-ohjelmista ja atomiohjelmista. Roxnet Jörgist, täsmälleen noin, tuostakin THL jakaa täysin paskuja ohjeita. Roxnet Jörgist, THL Karita Savolainen Kopra puolestaan kehoittaa käyttämään käsidesiä varsinkin tilanteessa, jossa kohtaa paljon ihmisiä. Jördis, minä en ole koskaan kaupassa käyttänyt maskia enkä käsidesiä joka ikinen päivän väliin. Monestikin käynyt kaupassa. Jördis, Ropnet, kohta tulee varmaan kaupan oville Illorin automaatit. Voi kurlaa ennen kauppaan menoa. Jaakko, Juhani, Jördis, Roxnet, Jördis, Roxnet, samaa mieltä. Satu Huotari. Kattokaa Arton leivotaan video.
Hauskaa stand-upia. Hyvä, kun kelpaa. Olemme niitä muutamia tehneet jo ruokavideoitakin. Aika vähän. Se on vähän sama juttu kuin niitä laulukappaleitakin olen muutaman tehnyt. Nyt on ollut suosittu tämä valoshow-aloitus tässä live-esityksessä. Kyllä taas tänä päivänkin vilkui niin hemmetistä, vieläkin vila. Heikki Pekkanen, Fortum, Power and Heat. Loviisan ydinvoimalaitos tämän vuoden vuosihuollot päätöksen, kun laitoksen ykkösyksikkö aloitti sähkötuotannon 40. Joo. Tämäkin on mielenkiintoinen. Tuolla oli pitkä aika ennen kesää, oli vuosikausia jahdata sitä, että kaikki Loviisa-laitokset on alasajettu vuosia sitten ja Olkiluoto-laitokset on ajettu vuosia sitten. No mähän kävin kesällä mittaamassa Olkiluodon imu- ja purkuveden välinen ero. Eli purkuvesi oli, mitä se nyt meni, purkuvesi oli 33 astetta ja imuvesi tässä 24 astetta. Joo, eikä se just nimenomaan, kun siinä menee välillä tuossa 96 sekunnissa, niin se kertoo se, että siellä on useiden tuhansien megawattien lämmitin välissä, että se vesi lämpenee niin paljon. Siitähän mä sain paljon kuraa silmille jälkeenpäin, kun sä kehtasit sen homman, että pitkäaikainen illuusio katosi. Oli aina sanottu, oli jatkuvasti sanottu, että ydinvoimalaitos ei seis. Niin todisti vaan se, että ne edelleen toimii pörrää. Roxnet, kova tauti, kun ei tartu vielä. Monessa pahassa paikassa voimakkaat puhaltimet tuulikaapessa. Anne Linda, lähdin pois WhatsAppista, Twitteristä, koska minua seurattiin. Supa. Supe, joo. Supon pojat häiriköi vähän liian usein. Joo, ei sä niistä erohommista pääsikään. Kyllä sen puolella on ihan turha. Mutta en mäkään esimerkiksi Facebookissa käy enää lainkaan. En mä sen takia siellä käy, että Supo seuraa muu, vaan sen takia, että mua ei päästettäisiin, koska kerran mulla on sanottava. Ja sehän on suuri. Ja varsinkin, jos mulla on vielä sanottava totuus, niin sitähän ei hyväksytä lainkaan Suomen osuutta. Netti, Juntti, valkohatuthan veivät juuri WhatsAppiin. Nyt on Arto tosiaan viiveessä. Joo, mä kattelin tuossa, oliko se A-studiossa, kun sanoit, että noin Instagram ja Facebook oli alhaalla, oliko se 6 tuntia ollut. Joni, onko sinulla Arto vielä minun lähettämäni taulut tallella? Se kunniakirja sekä nuketon taulu. Katsotaan. On tallella. Mä olen ne muukin, mutta tämä on tuossa, tämä on tässä makuhainen seinänä roikkuussa tämä. Tämä on ihan tämmöinen laillinen. Joo, kiitokset. On tallella. Heidi Räsänen, Prismasta saa foodin ravintohiivahiutaleita. Ai ai, 100 gramman plussi 5 euroa. Miellyttävää syötävää smoothienkin joukossa. Joo, ja ei sitä tarvitse paljon. Siis mä vaan hiukan mietin, että siis 50 kiloa. Kova kilohinta tavaraan. Mutta eihän sitä hiivaa ei sinänsä siis kiloissa tarvitse. Se on tuommoinen pieni pala. En mä tätä vegamiittiakaan, en varmaan tämmöten pikkulitin pään kynnen koko se palanka edes syönyt päivittäin. Pienessä että lusikolla se riitti ihan hyvin. Heikki Pekkanen, TV on uudeksi turva. Oi voi, nyt men taas. Taas hypähti. Se on harmi. Teemme uudeksi turvallisuusjohtajaksi nimetty diplomi TK Veri-Pekka Nurmi, joka siirtyy TVO-konsernin onnettomuustutkintakeskukseen OT-KES
johtajan tehtävistä. Nimitys astuu voimaan 1.1.2002. Joo, siellä on. Hakasianssi sai vähän kyytiä, juu. Rikussa, oho, kello yli 12. Rikussa on, älä haukottele, tarttuu, tarvii ottaa kuuteen asti yövuorossa. Oho, se on kyllä. Roxnet, hei, Räsänen, okei. Etti Juntti, kuinka monta katsoo Artoa työpajalla, työajalla? Toivottavasti moni. Jaakko Juhani, Heli Räsänen, ruohonjuuresta löytyy 6 euroon, 200 grammaa pussukoita ravintohiivaa. Jaha, tämä on sitten jo ruohonjuurikin, se on sitten jo puolta halvempaa. Se on 30 kiloa. Mitä sitten? Joka yli, mitä se on? 6 euroon 200 grammaa, eikä 56, no se on 30 kiloa jo. Siko 66, jahas me. Mä taidan luovuttaa päätyynyn, striimi saa jäädä taustalle pyörimään. Kuuntelen ennen kuin nukahdon, öitä kaikille. Netti Juntti, supo ei lasketa. Aaron Flättärit ihmettelee, miksi Etelämantereen pääsi. Ei tietenkään pääsi, kun ei ole vielä ehditty rakentamaan turvakaitet maan reunaan. Hyvä Aaron, just näin. Joo, kyllä, joo. Heikki Vekkainen, ei se grafeeni kehossa hyvää tee. Grafeeni on tavallista lyijykynä jälkeä. En mä olen aikaan kuullut, että jos 8 miljardia ihmistä meidän tätä lyijykynän kärin kanssa tappaa, niin kyllä aika tehoton myrkky on siihen. Mä tiedän sen muutaman kyllä vähän tehokkaamman. Esimerkiksi ydinvoima. Mutta eihän ydinvoimassa saa keskustella. Eihän nämä, jos nämä rokotehysteerit, kun niitähän ei kiinnosta esimerkiksi lainkaan se, että armeija on pakkorokottanut miljoonia ihmisiä vuosi tai niin kuin jatkuvalla syötelmällä. Se ei haittaa kettä. Ja ne on ihan todellisia ongelmajätteitä, ne mitä armeija käyttää, mutta sehän ei kiinnosta ketään, koska armeija saa tehdä mitään hyvää. Riku Salo on poliisi täällä satissa, aina paskoja riittää. Riku Salo, mutta ei kytäks huolittaisi. Mua ei kytäks. Anne Linde, kyllä lääketiede on kehittynyt. Ennen ihmiset luovuttivat ruumiinsa lääketieteellisesti kokeisi vasta kuolemansa jälkeen nyt jo elämässä. Aika hyvä, aika hyvä. OL Trois, Arto Lauri, fissioreaktorin lämpötila on aine. Aina, niin se on se 2,33 miljoonaa astetta, joo, pitää paikkansa. Riku Salo. Joo. Riku Salo, parit merkinnät niiden papereissa. Roxnet, Riku Salo. Okei. Jaakko Juhani, kyllä lääkefirmojen omistajat hieroo käsiään, kun eläinkuntakin ruvetaan rokottamaan. Kyllähän elukat on rokotettu aina. Kyllä esimerkiksi, on. Kyllähän penikkatauteja vastaan ja kaiken näköisiä punkkirokoteita annetaan jatkuvasti. Ties mitä? Näitä kaiken maailman loishäätöaineita. Pikkuporsalla annetaan esimerkiksi rautarokote. Se on ihan vakio ja ties mitä niillä on. Kyllä rokotteja on elukoilla annettu aina. Ei se ole mitään uutta. Reper Reijo, Jaakko Juhani, niinpä, Roknet, Jaakko Juhani, hävitetään elinkeinoihmisiltä. BMD, energia-alojen todellinen ammattiosaaja. Joo, tuossa maapallo on geoidi, eli navoita litistynyt pallo. Niinhän se on. Mediamies K. Rauno, kofeini juhla, mokka. Aaron, vieläkö se kinipiime on täällä Modena? Jaakko Juhani, Arto on kyllä Suomen mainioin tiedemies. Juu, ja Arto on kyllä mielipidettä, jos sitä kysyt. Ei Arto jätä vakaralla, kyllä. Pakuteeri.
Soinin nuo, mitä Soinin on? Tiedätkö kuinka paljon tuo modeemisi säteilee? Mulla säteilee 5,1,51 milliwattia neliö. Joo, eihän tuo säteile mitään. Eihän tuo ole mitään sädettä, mitä tuo tuossa muodostaa. Sehän on vaan pelkkä radioaalto. HPMD, mulla säteili 30 kertaa yli sallitun. Ryhmä kaikki kuvittelee, ettei summa säteilyä ole. Aaron Olkuoto, tois kukaan, niin hetkinen. Suora noot, ja minkä merkki malli, Impiam, se, jaha, Aaron OL Trois, minkä hänessä oli, mikä, Aaron OL Trois, mikä hänessä oli vikana, Jaakko Juhani, onko Arta 5G modemista, miten haittaa, jos se wifillä tuossa yllä menemään. Mulla on vaan antennit tuossa ihan vieressä, ei haittaa mitään. Eihän tavallinen radiosignaali. Eihän se ole tähän mennessä, kun Yleisradio lähetti satojen kilowattien eetteriin, niin se ei haitannut kettä, mutta auttaako, kun yksityisen firman rupesi lähettämään muutama 5 tai 10 wattilla, niin kyllä nousi rähin. Se on ihan naurettava, mutta se onkin täysin venäläisten järjestämä juttu tämä koko 5G-sekoilu kanssa. Jakoi bännejä liukuhina, näyttää olevan munkin bännit peruttu. Kiitos Jeesukselta jollekin muulle, kukaan ei nyt peru. Epola täältä yön kähmyrässä vielä liveä. On se nyt kohtuu, että ilmoitus ei tule tuollaisten jimpeemien takia. Esko Mähtä, moi. Ei siis Arton striimeistä ei tule muutenkaan, kyllä supo pitää huolta, ei johdu mistään jimpiamista. Se on tosiaankin niin. Supo sensuroi aina näitä. Joka tapauksessa koronapelko jyllää kaikilla vaipat naamalle, jos se piikille kilpaa. Jos se piikille kilpaa paniikissa, kuoleman pelossa kaikki, joo. Ja sitä sanoin, että yli 90% menee ihan kilvan kilvaan, että täytyy saada rokote heti ensimmäisten joukossa. Ymmärrän kyllä sitäkin puolta ihan hyvin. Se jos menee mukaan siihen hysteriaan, mitä on levitetty. En sitten siinä se mitään haittaa ole, vaikka ottaakin sen viikin. Se laite on Kornet ED 88 TP. Tuois pintaa vesiähän se Arto mittaili. Kannattaa tutustua Fourier-analyysin kehittäjän alkuperäisestä tutkimuksen lämmön siirtymisestä. Joo, se muljaa siellä kanavissa kyllä niin paljon se ydinvoimalauhe. Siellä on sekoittajapumput, niitähän matkan varrella siinä todella sekoittaa sen veden. Aaron F. Flatteri väittää aina, että kissan silmän linssit pyöristää kuvia vänkää sitä varmaan viimeisen asti, sillä jos Flatteri vielä avaruuteen ja huomaisi maan kaarivun, niin syntyisi silmään kalasilmiksi. Joo, se on mielenkiintoista, kun mä en niin kuin... On mimmoinen. Mä sitä sanon, että jos se on pallo tai se on lövy, niin se on aina kattoen, niin se on pyöreä. Ja sillä on aina rajat. Ja sitä mä niin kuin ihmettelen, kun tämä raja, kun me katsotaan tämä raja, niin tämä rajahan ei ole tietenkään suora. Suora olisi näin, ylhä toisessa. Vaan tämä on aina kaariva, eli pala tähän kohtaan. Se on aina kaariva. On se kappale vaikka neliskulmainen, niin edelleen se kaukaa katsoen, niin se tekee pyörähdyksiä. Ei ole olemassa semmoista rajallista aluetta, missä ei olisi pyöreä reuna. Tulee pelkistä. Sitten huomata Flatteri sanoi, että kaikki on mukama suora. Suora. Siis eihän tämmöinen suora voi olla olemassakaan, siis mikä menee niin kuin rajattomasti näin. Kun sen pitäisi aina täyttämään puolen horisontista. Mutta kun me katsotaan missä tahansa kohtaa, niin meillä on aina ympyrä ympärillä. Mä en niin kuin edes tätä lähtökohtaa.
Kyllä se jokainen ymmärtää, että flat-teoriahan ei perustu mihinkään järkeilyyn eikä mihinkään todistettuun dokumentoituun. Sen takia ne lyökin niin sanotusti raamatulla päähän ja rupeaa ottamaan jotakin tämmöisiä heidän tulkintoja. Heidän omia tulkintoja, jos jostain tämmöistä, jostain muutamasta lausesta. Joni, siinähän se ryhmä. Nyt kannattaa ottaa kaikki ilo irti, lukee tuo. Uusi järjestys astuu voimaan vasta 25 tai 26 alkaessaan. Joni Taulu oli ok. Oli. Heikki Pekkanen, ajatelkaa nyt, että Pohjois-Suomessa pyörimisnopeus on nopeampaa kuin etelässä. So what? Sillä ei ole mitään merkitystä pyörimisnopeudella. Maapallo etenee kuitenkin avaruudessa paljon isommalla nopeudella kuin mitä se pyörimisnopeus. Ryhmä, nyt kannattaa ottaa kaikki ilo irti. Old Royce, Aaron, aina pitää muistaa, että flatterit laitetaan todistamaan ne vain, että flatterit laitetaan todistamaan, ne vain yrittävät teettää sulla jotakin, jonka hylkävät heti. Joo, näin se menee. Kyllä, kyllä, nimenomaan, joo. Siis nimenomaan ne sanoo aina vain, että juu, valehdella ja valehdella ja valehdella. Se on just tätä. Ja sitten teet tämmöinen, teet tommoinen. Ja sitten just tosiaan hylkää heti. Se on just ihan on. Ryhmä on pohjoisessa siis tietysti hitaampi. Nimenomaan pohjoisessa on hitaampi pyörimisnopeus. Ovat rois. Ryhmä on tehdä niin kuin kokonaisuutena, kun kerran pallo pyörii avaruudessa. Se on ihan sama missä kohta se pallo on, kun se kulkee paljon nopeammin näin päin, kun pyörii akselissa ympäri. Heikki Pekkanen, päivän tasealla onkin paras olla, ei pyörytä. Ei pyörytä missään muuhallakaan. Eihän tasainen nopeus tunnu missään. Jos sä olet autossakin, niin sä voi, eihän sä autossakaan sitä liikettä tunne, kun se menee tasaisen nopeus. Arno, OL, Trois, juu, kunhan pilkkailen. OL, Trois, Aaron sen verran on ihon alla mennyt, että vaan turpaan vedään heti, jos yhden saan kiinni. Aaron, flätteri-vitseistä pitäisi tulla samanlainen juttu kuin blondi-vitseistä. Joo, asia, kyllä. Aaron, olen kuitenkin TKK:nne lävitse käynyt. Esko Määttä, imuvesi on varmaan vastakohta painevedelle, vai olisiko siinäkin korona, kun ei ole rokotettu? Ei pissakin suihkua painella koronaisena tai ilman koronaista paineella. Aaron, siinä saa Jeesus sitten moittia vierestä, mutta jos yhden flättäneen saan käsini, niin ruuvaan päin. Tahallista myrkyttämistä. Joo, ja eihän tällä koko flat-teorian levittämisellä ja pakkosysteemisellä, sehän on niin, juutalaisethan tätä, onko se paljastava totuus, hän on tämmöinen juutalaiskaveri, heittelee sitä kanssa. Eikä, nämä on just tämmöisiä, ne on, niin kuin, idea on se, että pyritään luomaan länsimaiden vakiintuneeseen käsityksiä lyömään railoa ja rakoa, että kansalaiset ei usko sen niin kuin järjestelmä ja hallinta. Se epäilyksen kylväminen on siis se kaikki kaikessa. Ja just nimenomaan hajota ja hallitse mentaliteetti. Heikki Pekkanen, Paavin henkivartioita kieltäytyi juuri geenipiikistä. Esko Määttä, siinä tuli mielipiteeni koronasta. Jaakko Juhani, mitä ihmettä Esko? Eli että yksi olkiluoto 3 on niin pahasti möhvitty. Se on sen takia, että kun se on 18% edusta valtakunnan verkon tehosta, ja valtakunnan verkko ei immykarttelain mukaan 7-9 mukaan saa laittaa 10%, niin nyt niiden täytyy pelata aikaa. Että valtakunnan verkkohon saada niin paljon tehoa, että olkiluoto 3 soveisi jossain vaiheessa. Paavi, se paukuttaa poskiaan. Oat rois, Esko Määttä, hevon paskat, kun sun pisaroista puu Suomeen. Aaron, oat rois, löysääs nyt vähän omaa ruuvia, ettei kiel yli. Mami K,
Olen sairastanut koronan ja se on ihan normi flunssa. Joo joo. Heikki Pekkanen, Olkiluoto 3 piti pamahta taivaan tuuli. Kyllä ne sitä miettii ja suunnittelee, koska idea on se, että kun heti kun Olkiluoto 3 lähtee käyntiin, niin se tuottaa miljardin tappio pelkäs sähköhinnassa vuosittain. Ja se tarvitsisi jotenkin, sitä ei minkään verojärjestelmän kanssa olla pysymään kasassa sitä järjestelmää, eikä se hajoa mahdottomuuteen se tilanne. Tuohan sanoi Areman pääjohtaja, että jos heillä olisi vastaava mylly, niin ikänkäyttölupa saisi niin huonosti tehty. Aaro, nyt mä juoksen nyt tänne talon ympäri. Trois, Aaro raportoi kohtaa, auttoiko viilennys. Joni, tutkin liikaa energiaa, lain kytköksiä vapaamuurareihin. Minun entinen firman toimitusjohtaja sekä hänen kakkosmies on vapaamuurari, että loukkaantunut töissä ja sairastomalla lopputili. Oi hyvänä, taisin kertoa ollut. Joni, lehdessä oli juttu tuosta vapaamuurarin hommasta. En ole keksinyt asiaa. Joo. Esko Määttä, minun huumori pitää sisäistä. Tosikot ovat tyhmiä koroninen ja vaipponen pankaisen vaippahaaruksiin. Sinnehän ne kuuluu. Jaakko Juhani asiallista Esko. Ihan Timo, onko Arto huolissaan nykyyhteiskunnasta? Kyllä se semmoinen homma, että ajattelee, että Sanna Marin on pistänyt kaikki mullin mallit. Olisi joku tullut sanomaan esimerkiksi pari vuotta sitten, että suomalaiset ei vuosiin pääse matkustamaan etelään, niin ehdoton elinkeino, kun se siihen aikaan oli. Nyt jo kahteen vuoteen kukaan mennyt, mutta kun Sanna Marini teki sen, niin se ei haittaa ketään. Kukaan ei uskalla kritisoida. Esko Määttä, kiitos seurasta, poistun nyt. Aaron yksilöllistä, Jaakko Yhan, yöt Esko. Kikkomaan tulee, moi Arto, yön Timo. Mielenkiintoista nämä Arton videot. Joo, voin sanoa, että on semmoista materiaalia, että ei muissa kanavissa kyllä näy. Koko maailman kaikkeus on täynnä ympyrän muotoisia objekteja. Juu, ei ole kissasilmiä eikä levyjä. Vaan flätterit eivät näe paljon nenänsä pidemmällä. Siis kyllä ne näkee ja kyse ymmärtävä itse sisällänsä, että he on väärässä, mutta se onkin sellainen pakkomiele, mitä siinä ajaa. Eli se on juuri tämä, että tuo, niin on sellainen jumaluuskompleksi, että vain heillä on niin sanottu että taivaan avaimet käytettävissä ja muille ei anneta mitään. Esko Määttä, Jaakko ymmärtää huumoria hyvää, se on Artan varmaan jo tottunut eikä ole tyhmä. Anne Lindin, Nati, Peti kutsu, oi, huomenna on uusi ihana päivä. Tänään tuli peuraperhe ikkunan alle, kun joi aamuteetä. Maalla on idyllistä ja rauhallista, luonto kauneimmillaan syysvärissä. Oi että se Anne on kyllä. Jeremia on WHO:n pääjohtaja varoittaa, pelkkää rokot ei lopeta koronavirusepidemia, rokot ei ole muiden keinojen korvike, vaan täydennys, Herbraus sanoi. Dankes, mitä mieltä Raahen voimalasta? Ei se ole Raahen voimala, vaan se on Pyhäjoen voimala. Roxnet, Anna Lindin öitä. Aaron, juu, itsekin taidan mennä nukkumaan nyt. Joo, tässä on 12:30, juu, ja on arkipäivä, kyllä munkin täytyy ilman muut lopettaa, mutta täällä on sen verran sitten porukka ollut, että ei ole ihan malttanut. Ja on tätä mennyt jo 2:17. Esko Määttä, kiitos Jaakolle. Jaakko Juhani, öitä Anne ja Aaron. Aaron, Jaakko Juhani, öitä. Ojat Rois, Aatola oli plättien teettämistä, olen tehnyt atamaanit ja muut pelleet, jos ekaan saan kiinni, en takaa mitä tapahtuu. Joo, siis tämähän on just tämä näissä flättäteoriit. Ne ottaa semmoinen jumala, niillä on semmoinen jumaluskompleksi, että heillä on niin kuin että ikään kuin taivaan avaimet ja maailman ainoa näkemys, että he on täydellisiä. Se on kyllä, ja nimenomaan se jatkuva tuputus on ihan, se on ihan järjetöntä. Mä ymmärrän kyllä hyvin tämä O.A. Troisin kommentti.
nimenomaan erittäin harmittavasta porukkaa. Ja sitten siellä on tosiaan se juutalaistausta ja monet muut elementit, mikä tekee niistä semmoisia fanaatikkoja vielä näissä asioissa. Ja maan muotohan ei millään tavalla ole mikään uskonnollinen asia muutenkaan. Ja ne tekee sitä uskon. Toimiko sulla Aarta vielä robotti ruohonleikkuri, ettei sitä ole pahoinpidelty? Mikä kokemus toimiko robotti ruohonleikkuri? Joo, ne empasivat 2 kertaa tämän kesän aikana robotista tuo tämän regulaattorin paskaksi. Ensimmäisen regulaattorin mä saan takuun ja toisen mä yritän korjailla tällä hetkellä. Nyhän tulee talvi, niin ei tarvitse enää katsoa sitä silloin. Eli kyllä ei sen koneessa sinänsä muuta vikaa ole, mutta se on tosiaan tämä empaus. Ja sen takia mä toin tämän lampunkin tähän alkuun, jos katot sen sitä, niin tosiaan niitä on tuhottu ainakin 560. Että se supoa pyyhki kyllä mun pihaan empaamassa kyllä niin paljon, että ei ole tosikaan. Esko Mättä, Artolla on taas pitkä tukka, anna kasvaa vaan se älykkyyttä. Ei se nyt vielä mitään pitkä, mutta sen hiukan tuossa, hiukan tullut mitta jo. Heini Kalli, oletko katsellut Marsin pinnasta otettuja kuvia? Joo, ei siinä mitään, kyllä siellä tyhjää ja kuivaa kivikkoa on. Esko Mättä, Arto on hyvä opettaja, jaksaa kerrata tyhmille samoja asioita tuhansia kertaa, se on hyvä tyhmiä. Henni Herttoa, miten saadaan Empower peaksi? Hän on vaatisi teknologia ja yhteyden. Miten? Mä just selitin tuossa yhdessä vaiheessa. Tosiaan kestomagneetti räjäytetään oikosuljetun solenoidin läpi, niin syntyy empi. Se on niin kova pulssi, että se solenoidi höyrystyy siinä samaan. Kiitos Arto ja supermodi Aaro, jolla silmä liikkuu. Mukava olisi katsoa retroatomin atomivoimalan palu. Pidetään kanava raikkaana. Yön Timo, ilman rokotetta pääsee Kreikkaan. Yön Timo, onkin hyvä tarjouksia. Lehdet pitäisi vielä haravoida tontilla, mutta kohta voisi lähteä. Bronson, mitä täällä tapahtuu? Aina Arton kannalta on mielenkiintoista, mutta nyt ruveta lopettelemaan, kun arkipäivä ei viitoikko pitää venua. Pietari ja taivaan avaimet ainakin en. Totta. Klaas on ihmettelen. Sama Henni Herto, oletko sä jo turvallisesti omillasi eläkkeellä? En ole eläkkeellä, juu, ei mulle ole maksettu yli 20 vuotta mitään valtio mä antanut. Mutta 3-kertaista veroa olen kyllä maksanut sen kierreksi. Ja paljon. Sinne 100 000 kauan on hapantunut, kun mä olen veroja maksanut. Sisari, joka jakaa seksuaaliviritteisiä viestejä koko ajan, ei toimi rakkaudessa, vaan lihan himossa. Yön Timo, en tiedä mitä tarkoitat tuolla, mutta ehkä ei ole hyviä ne tarjoukset. Hannu Herttoa, uskotko Arto pankkitiliin? Kyllä, mulla on pankissa kaikki, mitä irti olen saanut. Yön Timo, ja mulla on vielä sijoitusrahastoja nimenomaan pankissa. Yön Timo, että onko edullisia lähtöjä Kreikkaan? Henri Herttoa, viimeistään blog. Esko mä, että en poistunutkaan, minkä takia poistuisin, poistukaa itse, jos haluat. Jaakko, Juhani, kasvata, Arto, semmoinen Einstein tukka. Mulla oli semmoinen aika lähellä ja vähän ennen kuin mä leikkasin. Yön Timo, ei välttämättä ole halvimpia lähtöjä nykyään missään, niin nämä kaikki kallistuu koko ajan. Esko Mättä, olet joutunut itse kanssa riitaan, kuten Paavo Väyrynen. Jeremia on Murt Rois, not mine. Peggy, put I.
Lehtiläs haasteesi, mitä se olisi. Ei Pietarilla mitään avaimia ole koskaan ollut. On Pietarilla. Hanni Herttua, voitko vahvistaa, että 2,6 miljoonaa on yksi kilowattitunti? Megajoule kilowattitunti. Henri Herttua, kuulostaa tutulta, jos kertomatta ovat oikein. Jaha, nyt loppuun. Nyt saa luettu satinkin loppuun. Nyt täytyy äkkiä lopettaa, niin kun tulee oikein paljon uutta materiaalia. Ja yö on niin pitkä, että jatketaan. Yllättävän paljon porukka on ollut. Tosiaan. Ei mitään. Nähden ja vilkumisen. Mä voin vielä pistää tuossa lähtiäisyksi. Vähän virikettä tuli. Ei täällä lähti vilkkumaan lainkaan. No, vilkuu nyt. Oi että se poltti. Jaha, nyt alkoi vilkkuu. No niin, eikö? Noin, nyt se alkoi vilkkuu. Otetaan tuossa vähän tehostettiin. Ei oikein suostu vilkkumaan. Mä olin vähän huolissa, mutta onko TV on empit jo menettänyt potkunsa. Noin. Nyt tämmösi virheen kaiken. Maija vilkkumaan. No nyt se lähti. Jaakko Juhan ensi kerta. Tää on hieno vilkku ja sitten on tämä vilkku edes säännöllisesti. Nyt se on hyvä. Nyt palaa hyvin. Joo, nyt on psykedeellistä. Noin. Tää on tää vilkku, missä on tarjolla kyllä. Supo. Ai että. Blim, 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 blim. Joo, no niin, nyt päästiin asiaan, kun rupesi vilkkuun. Joo, se on moi.